Hyvää sunnuntai-iltapäivää, arvoisa yleisö. Noin 15 minuutin kuluttua alkaa P19 Futsal-liigan loppuottelu ja vastakkain ovat Ylöjärven Ilves ja GMP. Eilen pelattiin tuo välieräottelu ja Ylveksellä oli siellä käpylän pallo vastassa ja tuo ottelu päättyi 7-2 ja AS Kuhn GMP oli toinen välierä ja se päättyi 1-10. Tänään tuossa aikaisemmin pelattiin jo P19 Futsalilla bronssiottelu ja se päättyi käpylän pallon 4-3 voittoon jatko-ottelun jälkeen. Anteeksi, korjaan 5-3. Hyvää sunnuntai-iltapäivää, rakkaat futsaalin ystävät ja futsaalin ystävien kummien kaimat ja ketä kaikkea teitä siellä ruudun välityksellä. Ottelua on tullut seuraamaan, eli nyt vuorossa pojat alle 19 SM-loppuottelu. SM-loppuottelussa kohtaavat hallitseva Suomen mestari Ylöjärven Ilves sekä toisena joukkueena toissa vuoden mestari Golden Futsal Team, joka nappasi viime kaudella pronssiset mitalit. Ja jos vierasjoukkue GFT tästä mestaruuden voittaa, nousevat he tämän ikäluokan mestaruuksissa yksin
maraton taulukon kärkeen. Toki mestaruuksista on kamppailu vasta vuodesta 2017 lähtien, joten historia on vielä suhteellisen tuore, kuten on myöskin nuori laji futsaali, joka on valloittanut niin monien meidän suomalaisten sydämet. Ylöjärven Ilves selvitti tiensä SM-finaaliin voittamalla Käpylän pallon eilen välieräottelussa lukemin 7-2 ja KD Futsaltiin vuorostaan päihitti AS Muunin väkevästi 10-1 voitolla. Ja tänään jo aikaisemmin pelattiin tällä samalla Kauppisenterin tai Kauppiareenan kentällä. Käpylän pallo voitti pronssiottelun AS Muunia vastaan jatko-ottelun jälkeen lukemin 5-3. Ja eilenhän maaleja joukkueelta iskivät Ylöjärven Ilveksestä. Eniten maaleja iski Elias Hämäläinen. Hän teki 3 maalia. Muut maalintekijät Miska Grön, Kosti Lehto, Niko Pulkkinen ja Tuukka Kruuti. Niko Pulkkinen keräsi 2 syöttöpistettä, Marjamäki ja Lehto keräsivät sitten 1 mieheen. GFT:llä maaleja mättivät eilen Samuel Schwarz. Hän iski myöskin hattutempun. Erik Sylla komppasi siinä 2 maalilla ja 2 maalisyötöllä. Muut maalintekijät Petri Tarvainen, Lasse Ylönen, Axel Graf, Niklas Koivu sekä maalivahti Vertti Niskanen. Vilho Akkaliin keräsi 1 syöttöpisteen, Graf tuo maalinsa lisäksi 2 syöttöä. Heidar Mohamadi 1 syöttö, Lasse Ylönen myöskin maalinsa lisäksi 2 syöttöä. Ja näin on listattuna molempien joukkueiden maali sekä syöttäjät eilisestä. Eilistä tuimista välieräotteluista. Hieman revanssihenkeä todennäköisesti ainakin GFT:llä tähän otteluun, koska viime kaudella juurikin Ylöjärven Ilves tiputti GFT:n tuohon pronssiotteluun. Alkulohkoissa Ylöjärven Ilves voitti oman lohkonsa. Lohkonsa ei nyt ihan puhtaalla pelillä, mutta lähes tulkoon. 12 peliä, 10 voittoa, 2 tasapeliä, joten Ylöjärven Ilveksellä edelliseen tappioon on jo runsaasti aikaa. Golden Futsal-team voitti myöskin oman lohkonsa suhteellisen selvästi. 9 voittoa, 1 tasapeli, 2 häviötä. Ja maaliero 82-36. Ylöjärven Ilveksellähän tuo maaliero oli 129-35. Alkusarjojen pistepörssin voiton kirjasi nimiinsä Ylöjärven Ilveksen Niko Pulkkinen. 12 peliä, 25 maalia ja 28 syöttöä, eli 53 tehopistettä. Ja GFT:n paras pistemies alkusarjassa Erik Sylla. 10 pelissä 22 maalia ja 7 syöttöä, eli 29 tehopistettä. Molemmista joukkueista oli pelaajia maajoukkueessa, joka selvitti historiallisesti tiensä tuonne EM-lopputurnaukseen Kroatiaan. Ylöjärven Ilveksestä Otto Marjamäki oli tuo pelaaja ja GFT:stä Erik Sylla ja Vertti Niskanen. Ja käydään sitten vielä pelaajat lävitse, ketä tänään kokoonpanossa. Ylöjärven Ilves maalilla numero 55, Janne Honkala. Toinen maalivahti Jami Saastamoinen numerolla 1. Kenttäpelaajat numero 4, Tuukka Kruuti. Numero 5, Viljami Säynäjäkangas. Numerolla 9, Niko Pulkkinen 11, Otto Marjamäki. Numerolla 16, joukkueen kapteeni Kosti Lehto. Numero 28, Veikka Kiikkinen. 31, Onni Hietaniemi. 36, Jere Varonen. 39, Elias Hämäläinen. 45, Miska Grön. Ja 66, Mikael Koivunen. Joukkuetta valmentaa päävalmentajana Petteri Pulkkinen. Apuvalmentaja Tari-Pekka Kangasmäki. Ilkka Saastamoinen. Vierasjoukkue GFT maalilla numero 95, joukkueen kapteeni Vertti Niskanen. Toinen maalivahti 69, Nikita Hyppönen. Kenttäpelaajat numero 4, Erik Sylla. Numero 5, Oliver Kulp. Numero 6, Petri Tarvainen. Numero 9, Lasse Ylönen. Numero 10, Oskari Malmivaara. 11, Heidar Mohamadi. Numero
21 Samuel Svarch, numero 22 Axel Kraft, numero 23 Vilho Akkaliin, 26 Levi Virtanen ja 27 Niklas Koivu. Joukkuetta valmentaa viime kauden tapaan Kim Räisänen. Ja ottelun tuomitsee päätuomarina Kirill Naisauler ja toisena tuomarina Eetu Sileen. Bronssiottelu oli varsinainen draaman täytteinen matsi ja toivottavasti myöskin finaali on arvoisensa jännitysnäytelmä. Kovat joukkueet vastakkain ja molemmilla kova halu voittaa tuo mestaruus. Molemmilla joukkueilla todella paljon pelaajia, jotka myöskin viime kaudella olivat kisailemassa tästä samasta tittelistä. Ainoastaan yksi yli-ikäinen pelaaja, eli GFT:ltä Oliver Kulp, on vuotta vanhempi kuin muut. Näin joukkueiden kapteenit Kosti Lehto sekä Vertti Niskanen saivat tuon aloitusteikkauksen tehtyä. Ja vielä viime hetken lämmittelyt ainakin Ylöjärvi-Ilveksen suunnalla GFT:llä. Käydään vielä asioita läpi suusanallisesti. Kohta varmasti tsemppiringit saadaan myöskin pystyyn. Yleisö on saapunut mukavanlaisesti. Ihan samalla lailla ei ole väriä katsomassa kuin tuossa Käpa AS Muun ottelussa, jossa fanipaitoja ja lippuja näkyy runsaasti, mutta uskon vahvasti, että meteliä ei tule puuttumaan myöskään tästä finaalista. Ja Ylöjärvi-Ilveksellä pienoinen, ei nyt voi sanoa, että kotikenttä etu, mutta Ylöjärvi ihan Tampereen kupeessa. Espoosta hieman pidempi matka, joten varmasti sitäkin kautta tulee katsojia ja tietysti molempien joukkueiden pelaajien vanhempia ja sukua paikalle tullut. Ja vierasjoukkue GFT siirtyy jo tuonne kentän puolelle. Siellä avauskentällinen maalilla siis Vertti Niskanen. Sitten kenttäpelaaja numero 4 Erik Syllä. Ja vahva pivot-pelaaja, joka teki myös hyvät tehot tuolla EM-karsinnoissa. Nousi isoon rooliin siellä. Ja muut pelaajat numero 9 Lasse Ylönen. Samuel Svart numero 21. Ja sitten vielä Axel Kraft numero 22. Vierasjoukkue, anteeksi, kotijoukkue Ilves maalilla. Siis Janne Honkala. Kenttäpelaajat Niko Pulkkinen, Kosti Lehto. Sitten numerolla 4 Tuukka Kruuti. Ja sitten vielä numero 39 Elias Hämäläinen. Ylöksen ensimmäinen pidempi avaus päätyy väärälle puolelle rajaa ja näin GFT saa tästä rajapotkun. Sitä antamaan Lasse Ylönen. Pelaa sen pohjalle. Hyvä pystysyöttö kohti Syllaa. Syllä ei tätä palloa tavoita. Erik Syllä oli jo mielenkiintoinen kaveri viime vuoden SMOP-turnauksessa ja nostanut selvästi tasoa sekä urheilullisuutta viime kaudesta. Pääsi jo pelaamaan tuossa miesten liigassa otteluita GFT:n paidassa ja on kyllä kova tulevaisuuden nimi. Hänen kaltaistaan profiilipivotteja ei ihan liiemmälti ole viime vuosina Suomessa näkynyt. Ja jos kehitys jatkaa kulkuaan, niin varmasti tullaan nuori mies vielä näkemään maajoukkueen ringissä. Lehto lähtee nostamaan Ylveksen hyökkäystä. Syöttö kuitenkin suoraan rajoista ylitse. Ja näin GFT:lle pallo uudemman kerran. Hieman hermostunutta kotijoukkueen Ylöjärvi-Ilveksää näyttäisi tämä alku olevan. Syllä pelaa takaisin Svartsille. Svart tiputtaa Niskaselle. Niskanen, loistava avaus Svartsille, joka levittää toiseen laitaan. Ylönen pelaa sen päätyviivalle. Taustalta tulee Syllä, pääsee laukomaan. Laukaus ottaa matkalla Ylöjärvi-Ilveksen pelaajia tästä ottelun avauskulma potku. Sitä vahvasti näyttäisi
menevän antamaan Axel Kraft. Kulla pelataan Syllalle, joka vajaa itsensä täysin vapaaseen paikkaan. Siinä ei Ylärvi Iljaksen porttimiehet olleet oikein hereillä. Kiekko on ottanut hyvän alun tähän otteluun ja jälleen Syllä pääsee laukomaan, mutta tällä kertaa laukaus raakanlaisesti ohi maalin. Nopeasti Ylärvi Ilves ottaa vaihtoa kehiin. Muutama pelaaja kentälle. Numerolla 5 Viljami Säynäjäkangas sekä sitten numero 28 Veikka Kiikkinen. Marja Mäki joutuu vaikeuksiin Syllan kanssa maajoukkueessa. Yhdessä pelanneet kaverukset ottavat nyt vastakkain matsia. Kiikkinen avaus suoraan Graffin jalkoihin ja tästä Ylöjärven Ilvekselle rajapotku. Molemmilla jengeillä mielenkiintoiset valmentajat. Petteri Pulkkinen, monikertainen Suomen mestari miehistä, voitti nyt viime kaudella tosiaan tämän joukkueen kanssa Suomen mestaruuden 19-vuotiaissa pojissa. Ja GFT:llä sitten Kim Räisänen, joka oli jo peräsimässä toissa vuonna seuran voittaessa mestaruuden. Myöskin Räisänen valmentanut futsal-liigan puolella. Syllä alaitaan. Schwarzilta nopea puolenvaihto Ylöselle. Ylönen joutuu vaikeuksiin, nappaa Jemasin ja Säynäjäkankaan paidasta. Miska Grön, myöskin vahva jässikkä vääntää siellä, mutta ei kunnolla pääse pallon herraksi. Säynäjäkangas saa pelattua Marjamäelle. Marjamäki levittää, laitaa Kiikkilä. Säynäjäkangas, GFT tukkii hyvin, pysty suunnan syötön. Syllä vääntää riittävällä voimalla Kiikkilää vastaan ja saa hommattua joukkueelle rajapotkun. Samalla GFT myöskin vaihtaa. Kentälle numerolla 5 Kulp, jolle myöskin tuo rajapotku pelataan. Kulp ottaa pallon suojaksi ja jättää siihen viereen. Ja sieltä Leevi Virtasen tykki puhuu, mutta hieman epävireisesti. Ja tästä maaliheitto. Kentällä myöskin numero 10 Oskari Malmivaara ja numero 27 Niklas Koivu. Marja Mäki. Kiikkinen pelaa laitaan. Säynäjäkangas takaisin Kiikkiselle. Ylöjärvi Ilvekselle ensimmäinen tämmönen pidempi hallintahyökkäys ja siinä on jo ensimmäinen maalipaikka tuolla lähellä. GFT lähtee hyökkäämään vastaan. Pallo pelataan laitaan. Siitä maalin eteen, mutta syöttö ei mene perille ja Honkala saa helposti tuon napattua. Marja Mäki on pakotettu avaamaan pidemmällä. Hyvä paine GFT:ltä tuottaa tulosta. Vertti Niskanen maaliheittoa heittämään. Se avataan pitkällä hyvin sinne puolustuksen taakse, mutta aivan ei ehdi Niklas Koivu. Pallo on Honkala, sen nappaa. Sitten Ylöjärven Ilveksen vuoro. Hämäläinen ei pääse lävitse. Kruuti vaihtaa laitaa. Lehto löytää Pulkkisen. Pulkkinen pyörähtää, mutta ei pääse sieltä. Pääse sieltä pihdeistä eroon. Leevi Virtanen puolustaa taidokkaasti ja tästä rajapotku. Koivu antamaan tämän rajapotkua GFT:ltä. Pulkkinen varmasti GFT:n valmennuksella tarkassa syynissä ollut ennen tätä loppuottelua ja varmasti tarkasti vartioituneen läpi pelin. Kova maalintekijä kyseessä, Kosti Lehto levittää Hämäläisen toiseen laitaan. Hämäläisen pystysuunnan syöttö ei mene perille ja tästä rajapotkulla jatkaa GFT. Se pelataan pidemmällä, heikko syöttö, siihen pääsee Hämäläinen väliin. Jatko kuitenkin suoraan Niskaselle.
Malmivaara, puolen vaihto menee perille. Virtanen tiputtaa alaspäin. Tämän jälkeen syöttö maalin eteen. Hyvin Kruutti puolustaa kuitenkin. Kuitenkin tilanteessa Kluppia vastaan, mutta raja potkulla jatketaan, eli GFT saa paineen tuonne Ylöjärven Ilveksen päähän. Maali eteen jälleen Kulppia haetaan. Ylöri Ilves ottaa muodon tiukasti ja sitten tulee Kosti Lehto. Loistavasti laitaa pitkään, pääsee ujuttumaan, mutta Niskanen peittää kulman. Jatkotilanteesta sitten. Kovien tuuletusten kerran Kulpp pääsee katkoon, mutta rajaa potku Ylöjärven Ilvekselle. Pulkkinen pelaa siihen Kosti Lehdolle, joka kilauttaa jo yläputkea. Samalla GFT vaihtaa taas tuota ykköskentällistään takaisin kentälle. Graf pelaa Niskaselle. Niskanen tuo itse nyt palloa hyökkäykseen. Ylöri Ilves tämän myöskin antaa. Graf. Puolen vaihto Schwarzille. Schwarz vastaan Pulkkinen. Schwarz hakee vasenta jalkaa. Syöttö sitten Syllalle, joka liikkuu laajalla säteellä, vaikka pivot-pelaaja onkin. Tiputus alaspäin Yloselle, jälleen Schwarz. Schwarz ei pääse laidasta läpi, nyt on Ylöjärven Ilveksellä vastaisku paikka. Kosti Lehto tulee jälleen ja hakee laukausta ja vaihtaa matkalla suuntaan ja on yllättäen Vertti Niskasen tuo laukaus. Kulma potkulla jatketaan, samalla Ylöjärven Ilves vaihtaa toista kentällistä parketin puolelle. Säynä ja Kangas menee tuota kulmapotku antamaan. Marjamäki, Grön sekä sitten Kiikkinen, tuo muu kentällä oleva kolmikko. Säynä ja Kangas syöttö menee kun meneekin perille. Kiikkinen, saako jalkaa vapaaksi? Ei saa, pelaa alaspäin Marjamäelle. Marjamäki laukoo sieltä maskin takaa, mutta helppo pallo Niskaselle. Niskanen. Hyvä avaus laitaan, sitten jatko keskelle, Syllä pääsee kokeilemaan, Marjamäki puolustaa, tilanne elää edelleen, kunnes Marjamäki saa puolittain tämän selvitettyä. Schwarz lähtee poikittain pelaamaan Yloselle. Syllä. Jälleen Syllä pallossa. Ylönen, GFT rakentaa. Aika vahvalla 4-0 asetelmalla hyökkäystä. Tämä hyökkäys ei kuitenkaan tuota tulosta ja pallo päädystä ylitse. Kiikkinen vastaan Schwarz. Poikittain Marjamäelle. Marjamäki jatkaa pystyyn. Kiikkinen pääsee laukkumaan ja kahden tolpan kautta ulos. Tällä ei ole merkitystä, sillä pallo käynyt sivurajan ylitse. Samalla hetkellä kun tuo laukaus lähtee, kuuluu pillin vihellys ja tarkka laukaus sinällään, harvemmin saa kahden tolpan kautta ulos palloa maalista pysymään. Graf pelaa toiseen laitaan, Schwarz. Nyt Syllä on parkkeerannut hieman syvemmälle, kunnes tulee pois puolen kenttään. Jälleen GFT muuttaa tähän 4-0. Syllä. Schwarz laitaan Yloselle. Hyvä seinäpeli GFTltä. Syllä pääsee nyt keskelle. Miehiä on kuitenkin vastassa. Syllä hakee jalan vapaaksi ja hakee takaylänurkkaa, mutta Honkala saa näppejään väliin. On vahva yksilösuoritus Erik Syllältä tilanteessa. Syllä, joka iski siis alkusarjassa yli 20 maalia ja eilen teho 2+2. Sitten pientä tölimistä Grön Syllä parivalikolta. Lähinnä syyllinen tuossa Grön, joka skriinaa väärällä tavalla Syllaa. Tästä Eetu Silän käy myöskin Grönia huomauttamassa ja ohjeistamassa jatkon varalle. Schwarz pelaa lyhyellä, Ylönen maalin eteen. Syllä ei pääse palloon. Hyvin ottaa Säynä ja Kangas. Marjamäki kaksikko Syllän tilanteessa pois. Marjamäki
tiukan pressin alla joutuu pelaamaan laitaa pitkin vaan pallon pois omalta alueelta ja samalla KFT vaihtaa, kuten myöskin osittain Ylöjärve Ilves. Tiukalla tahdilla molemmat jengit peluttavat kahta kentällistään. Hyvä pystysyöttö Kulpille, mutta haltuunotto pettää Kulpin osalta. Ja tästä Ylöjärven Ilveksen rajapotku. Ja nyt Ilves saa myöskin tuon kokonaisuudessaan ykköskentällisen kehiin. Lehto laitaan. Hämäläisen avaus. Se ei mene perille. Ylöjärven Ilves kuitenkin pitää pallon itsellään. Kruuti. Hämäläinen. Lähtee laidasta ohittamaan, mutta liian lähellä rajaa ja pallo rajoista ylitse. Kohta 7 minuuttia takana tätä avausjaksoa. Tässä on finaalista. Tilanne siis tiukka 0-0. Pystyy avaus. Hyvin lukee Honkala tämän tilanteen ja tulee katkoon. Niskanen. Pidempi avaus kohti Kulppia, joka pääseekin sinne Kruutin taakse, mutta ei saa palloa taltutettua. Honkala pistää pallon nopeasti peliin. Kosti Lehto. Selvästi Pulkkinen haluaa peluuttaa tätä ykkösnyrkkiään KFT:n kakkoskentällistä vastaan. Niskanen, pitkä avaus, siihen pääsee KFT:n väliin. Kulpp saa pallon taltutettu, pääsee leukkomaan ja iskee ottelun avausmaalin. Hieman alle 7 minuuttia pelattu ja finaalissa tulostaululla lukemat vaihtuvat. Vierasjoukkue KFT siirtyy 1-0 maaliin ja hieno maali onkin kyseessä. Siinä Oskari Malmivaara tiputtaa keskelle ja numerolla 5 Oliver Kulpp saa taltutettua pallon. Ja saman tien on Miska Grön päästä pahan tekoon, mutta KFT:n puolustus hoitaa. Maria Mäki, sijoitus maalia kohden. Kulp kuitenkin blokkaa ja antaa tunteiden näkyä oikein kunnolla. Maria Mäki antaa rajapotku Kiikkiselle. Maria Mäki jatko keskustaa, mutta Kröni on tiukassa vartioinnissa ja siellä jälleen tuuletetaan. Tällä kertaa Leevi Virtanen näyttää, että onnistui puolustustehtävässään. Niskanen, pitkä avaus, se menee liiankin pitkänä, Malmivaara ei tuohon ylty. Maria Mäki hakee Grön ja Grön pääseekin vapaaksi, mutta ei saa kunnollista laukausta aikaan. Viime hetkellä Malmivaara saa jalkaa hieman tuohon väliin ja Malmivaaran jalan kautta tuo pallo rajoista ylitse. Ja sitten Grön, Virtanen, parivaljakko, Kirill Naisalari puhutteluun. Tämä on pientä tilanteen ulkopuolella nahistelua varmasti ollut. Ja Grön jaeta maineesta, mutta Niskanen venyttää jalan tielle. Maria Mäki antamaan rajapotkua. Pelaa se Honkalalle. Honkala Kiikkiselle. Koivu puolustaa Kiikkistä. Kiikkinen pelaa pystyyn. Grön myöhästyy lähdössä ja Leevi Virtanen saa katkon aikaiseksi. Maria Mäki saa hieman jalkaa vapaaksi ja pääsee sieltä maskin takaa ampumaan, mutta takarautaan sivukautta, eli maaliheitolla jatketaan. Hyvin on yleisö lähtenyt mukaan tähän pelitiimellykseen. Tunnelma on korkealla Kauppisenterissä, kun 2 tämän vuoden parasta alle 19-vuotiaiden futsaajoukkuetta kohtaavat toisensa tässä kuumassa SM-finaalissa. KFT lähtee rauhassa rakentelemaan hyökkäystä. Hyvin pelataan Ylöselle. Sylla jakaa alaspäin.
Graf Schwarzille. Schwarzin syöttö sitten takaisin Grafille. On askelta heikompi ja tästä rajapotku Ylöjärven Ilvekselle. Sitä antamaan Kruuti. Lehto. Lehto lähtee nostamaan jalalla, pyrkii siinä menemään ohi Grafista, ei kuitenkaan onnistu. GFT-vuoro tulla, Sylla hakee oikeaan jalkaan vapaaksi, pääsee pelaamaan maalin eteen ja näin. Tilanne muuttuu GFT-johdoksi 2-0. Maalintekijänä Axel Graf, joka on täysin ypöyksin Ylöjärven Ilveksen maalin suulla. Erik Syllalta vahva esityö tähän maaliin. Voisi sanoa, että fyysistä dominanssia tältä GFT:n ykköskentälliseltä. Ja näin hallitseva Suomen mestari on kahden maalin takaa matkalla, kun alle 10 minuuttia on pelattu ensimmäistä jaksoa. Hämäläinen hyvä suojaus, pyrkii kääntymään laidan kautta, ei onnistu, mutta tilanteessa rikkoo Oskari Malmivaara. Siitä samalla. Ei, nyt selostaja taisi katsoa väärinpäin tilannetta. Kävikö sitten rajan yli vai? Kyllä. Hämäläisen kääntö käy rajan ylitse. Ja tästä rajapotku, joten vedetäänpäs takaisin. Niskanen pääsee tuomaan pallon hyökkäysalueelle. Saa rauhoitettua hyökkäyksen. Ylöjärvi Ilves tiputtaa todella alas tässä tilanteessa. Oikeastaan kutsuu GFT:n ottamaan ylivoimapelinsä käyttöön. Tämä ei kuitenkaan tuota ainakaan vielä tulosta ja samalla Niskanen palaa tuonne omalle maalille rajapotkulla. Vai onko kulmapotkulla, jatketaan totta kai Schwarz antamaan tätä kulmaa. Sylla hakee itselle taas vapaaseen paikkaan ja takalla saada yritys. Ei onnistu. Pulkkinen. Hämäläinen levittää Kruutille. Kruuti pelaa Leedolle, mutta kahdella pelaajalla GFT tuon syötön katkaisee. Niskanen. Pidempi avaus kohti Syllaa. Tämä lukee hienosti Hämäläinen. Pallo takaisin Niskaselle. Sitten pidempi avaus GFT:ltä menee Harakoille. Hämäläinen vastaa Sylla. Hämäläinen vikkelä kaveri lähtee jälleen laitaa pitkin tulemaan. Sylla liukuu pallon rajoista ylitse ja samalla sviippaa Hämäläisellä lattiaa. Nyt Ylöjärven Ilvekselle raja potku. Hämäläinen itse antamatta rajapotkua. Pelataan pohjalle Lehto, joka jo ylärima on kerran herisyttänyt. Sylla riistää pallon, lähtee omaan nousuunsa, mutta kaksi miehin tällä kertaa Ylöjärven Ilveksen pelaajat torppaavat Syllan menon. Lehto, hyvä syöttö Pulkkiselle, joka väijyy tuolla jatkuvasti GFT:n puolustuksen takana. Tällä kertaa Pulkkisen laukaus kuitenkin väärälle puolelle verkkoa. Niskanen, nopea oivallus Kulpille. Kulp saa pallon lopulta hallintaansa. Saa hieman rauhoitettua myöskin peliä. Malmivaara. Koivu. Koivu löytää hieman tilaa, ei kuitenkaan lähde päämäärätnösti juoksemaan laitaa pitkin. Malmivaara, hyvä jatko keskelle. Siihen saa Hämäläinen viime hetkellä päätään väliin ennen kuin Levi Virtanen olisi palloa lähtenyt nikkaamaan sisään. Tämä on ollut kyllä pirteä tämä GFT:n kakkonen. Malmivaara antaa kulman pohjalle, sieltä lähtee koivulaukaus ja samalla Kulp käsittääkseni rikkova pelaaja tuossa Ylöjärven Ilveksen puolustusta vastaan ja siitä Kirjan Naisauer näyttää vapaa potkua ja samalla ottelu ensimmäinen rike merkataan pöytäkirjoihin, se merkataan GFT:lle. Kiikkinen levittää säynöjä Kankaalle. Maria Mäki. Samalla tullut Ylöjärven Ilvekseltä Hietaniemi ensimmäistä kertaa tänään kentällä, kun Kiikkinen lähti omaan nousuun, hakee omaa ratkaisua. Laukaus lähtee, ottaa heti alkuunsa GFT-pelaajaa ja tappaa oikeastaan voiman tuosta laukauksesta, mutta vie myöskin pallon jatkossa sitten tuonne kulmapisteelle.
Pallo pelataan pohjalle ja sieltä lähtee Kiikkisen laukaus, mutta jälleen ohi livahtaa Niskanen. Nopea avaus Malmivaara. Malmivaara ottaa pallon hyvin haltuunsa. Harauttelee, pääsee vielä kokemaan, mutta Honkala pysyy tilanteessa mukana. Ja samalla sitten Malmivaara hieman napauttaa Honkalan käsille. Tästä nopeana tahtiin kierteelle toinen rike. Marjamäki pistää pallon peliin. Kiikkinen vastaan Koivu. Levitys oikealla laitetaan Säänöjä Kankaalle. Hietaniemi. Jälleen Kiikkinen. Pyörähtää näyttävästi kulmista ohitse. Löytää kulmasta Säynäjä Kankaan, joka pyrkii pelaamaan maalin eteen. Mutta Levi Virtanen blokkaa tuonne pallon menon. Ja saa purettua pallon väljemmille vesille. Marjamäki. Laitaan Onni Hietaniemelle. Hietaniemi levittää oikeaan laitaan Säynäjä Kankaalle. Säynäjä Kangas jatkaa Hietaniemelle, joka lopulta pelaa alaspäin Kiikkiselle. Marjamäen syöttö pystyyn, menee suoraan Kulpille, mutta GFT hassaa pallon takaisin Ylervi Ilvekselle, joka vuorostaan hassaa pallon rajoista ylitse. Koivu lähtee haastamaan Kiiskistä. Pelaa sitten lopulta pohjalle Virtanen laukoon, mutta Hehtari Kanuna vie pallon reilusti yli maaliin. Ja tästä maali heitto Ylöri Ilvekselle, jota Honkala lähtee heittämään. Pistää sen kapteeni Lehdolle. Kruuti. Kruuti päättää lähteä haastamaan Kulppia, mutta tuo haasto ei tuota tulosta. Ja tästä vuorostaan GFT:lle. Raja potku. Samuel Svarch tulee vaihdosta antamaan tämän rajapotkua. Eli GFT on ottanut ykköstä kehiin. Rajapotku pelataan Lasse Ylöselle. Ylönen vaihtaa laittaa Grafille. Jälleen Ylönen laitaa pitkin. Pyritään syöttämään, mutta syöttö karkaa saman tien rajoista ylitse. Kosti Lehto antamaan nyt vuorostaan Y-Ilveksen rajapotkua. Kruuti oikea laittaa Hämäläiselle. Hämäläinen pyrkii vippaamaan palloa, pystyy Lehdolle, mutta syöttö GFT:n kautta jälleen rajoista ylitse. 8 minuuttia avausjaksoa jäljellä tässä finaalissa. Lehto löytää nyt Pulkkisen vapana laidasta. Pulkkinen oma ratkaisu. Se menee yli maalin. Siinä Niko Pulkkinen näyttää, että Niskasen käsien kautta ei auta. Itku ei auta, valitus maali heittoon tuomiona. Hyvä seinäsyöttöpeli GFT:ltä. Ja Lehto pitää pallon kentällä, kunnes sitten häntä rikotaan. Ei. Pillin viellys ei toki tarkoittanut rikettä, vaan sitä, että Lehto asteli pallon kanssa yli rajoista. Ylönen jättää siihen viereen Schwarzille. Graf. Hieman alkaa otteet myöskin kovenemaan kentän puolella. Schwarz, Graf, parivaljakko löytää nyt hieman tilaa tuolta hyökkäyspäästä. Schwarz vastaan Pulkkinen. Syöttö keskemmälle Ylöselle. Ylönen hakee sieltä maalin edestä syllaa, mutta Ylervin Ilveksen puolustusmuoto kestää tämän syötön, saa pelattua pallon rajoista ylitse. Schwarz menee tuota rajapotkua antamaan. Näyttää myöskin merkin, millä mennään. Pelaa sitten Ylöselle. Ylönen pyrkii pelaamaan maalin eteen juuri tulevalle syllalle. Lopulta kauempaa lähtee Schwarzin ratkaisu, mutta heikoksi jää ja ohi menee. Honkala myöskin hyvin mukana tuossa laukauksessa. Hämäläinen tiputtaa alaspäin Kruutille. Kruuti levittää laitaa Lehdolle. Jälleen Kruuti. GFT ottaa aika tiiviillä. Miestä vastaa puolustuksella. Ei anna tilaa, ei anna aikaa Ylervi Ilvekselle. Niskanen jälleen nostamaan hyökkäystä. Mutta aika loppuu kesken.
niin se montaa sekunnin sadasosaa ole liian pitkään Niskasen hallinnassa, mutta riittävästi Eetu Silen viheltää pilliä tästä epäsuora vapaa potku kotijoukko Ylöjärven Ilvekselle. Miska Kröna aiheuttaa hieman hämminkiä Leevi Virtaselle ja Mertti Niskaselle. Naisauler seuraa lähituntumalta tätä tapahtumaketjua. Marja Mäki pelaa sen maalin eteen ja pallo menee tolpan ja Niskasen kautta maalin. Ja näin hallitseva Suomen mestari, vielä hallitseva Suomen mestari Ylöjärven Ilves tulee maalin päähän tässä kuumassa finaalissa, kun noin 7 minuuttia on avausjaksoa jäljellä. Siinä GFT:n kapteenille Mertti Niskasella käy epäonnea. Pallo kimpoaa tolpasta torjunnan kautta sisään. Epäsuora vapari tietysti kyseessä, joten se vaati myöskin Niskasen kosketuksen, että maali hyväksytään. Sitten ollaan hieman liian innokkaita aloitustilanteessa. Aloitus uudelleen. Koivu, Malmivaara, nopea syöttö ristikulmaan. Menee liian pitkänä kuitenkin. Honkala avaa Marjamäelle. Marjamäki Kiikkiselle. Kiikkinen haastaa Virtasen, pääsee etenemään keskustaan. Syöttö laitaan Säynäjä Kankaalle. Pallo ei aivan tottele. Joutuu pelaamaan takaisin Kiikkiselle, joka hakee jalkaa vapaksi ja hakee vieläkin. Syöttö laitaan Krönille. Krön lähtee keskustaan, mutta laukaus tukitaan ja Ylöjärven Ilves suojaa pallon ylitse. Rajapotku heille. Marjamäki. Tiputus alaspäin Kiikkiselle. Säynäjä Kangas. Keskeltä löytyy Krön, joka on taitava kääntymään pienessä tilassa. Mutta tällä kertaa ei riitä. Riittävän monta GFT-pelaajaa siinä ympärillä. Ja katko tulee, mutta paine säilyy. Rajapotku nopeasti annetaan Kiikkiselle. Marjamäki, äskeinen maalintekijä. Marjamäki, Kiikkinen. Kiikkinen on matala laukaus. Se ottaa matkalla Leevi Virtasen jaloille ja tästä kulma potku ja samalla Ylöjärven Ilves vaihtaa ykköskentällistä kehiin. Kapteeni Kosti Lehto nastelee kulmapotkua antamaan. Pulkkinen hakee läheltä. Pulkkiselle myöskin pelataan. Laukaus ottaa muutaman kertaan ja suuntaan ja pallo on hukassa Vertti Niskaselta jonkun aikaa, mutta siihen ei Ylveksen pelaajat ehdi. Niskanen on pakotettu lopulta vaan heittämään pitkällä. Aika oli loppumassa jälleen. Kruuti ajautuu vaikeuksiin ja häneltä myöskin vaan purkupallo. Ja GFT ottaa tässä kohtaa aika lisän. 6 minuuttia avausjaksoa jäljellä. Siinä selkeästi Ylöjärven Ilves sai ottelua hallintaansa ja Kim Räisänen näkee tässä kohtaa paremmaksi ottaa tuon aika lisää ja rauhoitella hieman omaa nippuaan ja teroittaa jälleen mieliin niitä teesejä, millä hän näkee ottelun voitettavan. Tilanne siis tällä hetkellä Ylöjärven Ilves 1, GFT 2. Ottelun avausmaali syntyy ajassa 6.48. Se tuli virallisesti nähtävästi merkattu Malmivaaran nimi. Mielestäni se oli Kulppi, joka laukoi. Katsotaan tuota sitten myöhemmin, tuleeko siihen korjausta. Kulp syötti mielestäni tuon maali. Toisen maalin teki Graf, Axel Graf, Erik Syllan syötöstä ajassa 8.04 ja 12.51. Ylöjärven Ilves tuli tasoihin ja se on merkattu omaksi maaliksi. Nyt on täysin vapaana siellä. Graf, mutta ei pääse ohittamaan Honkalaa. Honkala käy omalle puolustukselle kuumana, miten voi nukahtaa. Joukkue
maaliheitossa noin pahasti. Schwarz. Laitaan Grafille. Jälleen Schwarz. Sylla hakee tilaa pohjalta. Sitten Syllalta. Täysin osoitteeton syöttö. Ja pallo palautuu Ylervi Ilvekselle. Pulkkinen Kruutille. Kruuti levittää vasemmalle. Kosti Leerolle, joka syöttö ei tavoita Hämäläistä. Mutta nyt on vähän molemmilla joukkueilla sama ongelma, että huolimattomuusvirheitä tuon aikalisen jälkeen tulee. Kosti Lehto päätyi viivalle ja sieltä hyvä jatko Hämäläiseltä maali eteen Pulkkiselle. Niskanen kuitenkin peittää tuon laukauksen. Ylönen, Sylla, pidempi avaus, on liian pitkä. Ja Honkala pääsee jälleen maaliheittoa heittämään. Kruuti. Kosti Lehto yhden kosketuksen jatko pystyy, mutta Pulkkinen ei palloon pääse. Hyvin ottaa Ylönen Pulkkisen tilanteesta pois. Niskanen. Schwarzille, jonka avaus suoraan Kosti Lehdolle. Nyt on hyvän näköinen hyökkäys Pulkkinen, mutta jäi Lehdon syöttö. Jää liiaksi taakse Pulkkisesta katsoen ja Niko Pulkkinen ei tuota palloa haltuunsa saa. Graf, Sylla, pari valjakko juoni tämän oman pään rajapotkun. Schwarz, Grafil, Sylla. Takaisin Grafille. Graf, joka odottaa, että Sylla juoksisi, pystyy sinne myöskin. Sylla menee. Taustalta tulee vielä Ylönen, mutta ei pääse siirtämään maalin eteen. Palloa Syllalle. Kruuti liukuu tilanteeseen ja tästä tulee kulma potku GT:lle. Schwarz tuota kulmaa antamaan. Syllä hakee taustalta tilaa. Sinne myöskin pelataan pallo. Ei tottele altunutossa. Hämäläinen. Hyvä syöttö Pulkkiselle. Pulkkinen asettelee. Tämän jälkeen Sylla tulee ja näyttää, mitä on fyysisyys. Kylmä viileästi siirtää Pulkkisen tilanteesta ja pallosta sivuun. Tästä maaliheitto GFT:lle. Pulkkinen oli myöskin maajoukkueen leireillä, mutta ei tullut valituksi tuonne EM-karsintoihin, toisin kuin Erik Sylla. Nyt Pulkkinen jatkaa laitaa, mutta pusku on liian pitkä Hämäläiselle. Tästä rajapotku GFT:lle. Graf. Ei ole ketään kenelle syöttää, niin määrä mittainen vaan ristikulmaa. Honkala pitää pallon kentällä. Kruuti. Kruutin syöttö Sillan kautta rajoista ylitse ja rajapotkulla jatketaan. 4 minuuttia 1 sekunti avausjaksoa jäljellä. Koivunen antamaan tätä rajapotkua, vaan hieman kestää tuossa pysty syöttö Grönille. Ylönen ottaa Gröniltä hieman vauhtia pois ja pallo lipuu päädystä ylitse. Niskanen, Schwarz, Ylönen, seinäsyöttö peli laitaa pitkin. Pallo Schwarz, ehtiikö? Ei ehdi pitämään palloa kentän puolella. Ja rajapotkulla jatketaan. Marja Mäki. Lähtee haastamaan Syllaa, epäonnistuu tässä samalla. Grön menee kumoon tilanteen ulkopuolella. Sylla kääntyy, mutta Marja Mäki pysyy hyvin mukana ja saa jalkaa väliin. Samalla GFT ottaa kakkosta. Kulp, Malmivaara, Koivu ja Virtanen kentälle. Malmivaaralla pelataan kulmaukseen, mutta jatko menee suoraan Honkalan syliin. Kiikkinen leikkaa keskustaan, tiputus alaspäin Marjamäelle. Grön tekee itselleen tilaa, pääseekö kääntymään? Ei oikein pääse, jättää viereen Kiikkiselle, mutta Kulp tulee hienosti tilanteesta takaa ja napauttaa. Taisi olla Koivusen kautta pallon päädystä ylitse, eli maali heitto. Niskasen pitkä avaus, se tavoittaa Malmivaaren jälleen. Malmivaara.
Pelaa Kulpille, Kulp pienestä nurkasta ja yllättää Honkala ja GFT siirtyy jälleen kahden maalin johtoon. Honkalalla takapuoli tipahtaa liiaksi alaspäin ja tämän haistaa Oliver Kulp ja napauttaa sinne aivan yläriman alle taidokkaasti pallon pitsiin. Ja näin GFT 3-1 johtoon. 3-21 vielä. Avaus 20 jäljellä. Hieno maali. Kosti Lehto. Säynä ja Kangas. Lehto saa Koivun selkäänsä. Pallo kuitenkin käy rajojen ulkopuolella ja GFT:lle tästä rajapotku. Koivu pelasi nopeasti. Malmi Vaara. Sähäkkä kaveri sekoittaa nyt omatkin pasmat pallo alinnalla. Pulkkinen. Ei pääse Virtasesta ohitse. Tästä kuitenkin rajapotku Ylöjärven Ilvekselle. Pulkkinen itse tuota rajapotkua antamaan. Ja Ylöjärven Ilves ottaa tässä kohtaa aika lisän. Kahden maalin takamatka Ylöjärven Ilveksellä. Pulkkisella varmasti riittää nyt joukkueelle tietoa jaettavaksi, miten tilanne muutettaisiin. GFT:llä tällä hetkellä pullat sinällään hyvin uunissa. Toki kahden maalin johto, sanotaan pallonlajeissa, on se vaarallisin johto noin henkisesti. Mutta aika lailla mielestäni GFT paremmin pelin päällä ollut. Vaikka paikoitellen Ylöjärvi-Ilves palloa enemmän onkin pitänyt, mutta enemmän GFT on paikoille päässyt. Ja näin aikalisä päättynyt. Virhevaikeuksissa ei kumpikaan joukkue ole näin. 3 minuuttia ennen avausjakson loppua. GFT:llä 2 rikettä. Ja Ylöjärvi Ilves edelleen nollilla. Pulkkinen lähtee pelaamaan rikasta ja upparikasta ja rutiköyhää. Ylivoima. Koski Lehto tulee maalivahdin paita päällä. Lentäväksi maalivahdiksi. Marja Mäki tuolla muodon pohjalla. Kiikkinen vasemmalla laidalla. Pulkkinen ja Säynä ja Kangas sitten ylempinä miehinä. Saako Ylöjärvi Ilves tästä vielä kavennusten aikaa ja mikä jottei jopa tasoitusta jakson loppuun. Lehto, Marja Mäki. Kiikkinen kulmaukseen Pulkkiselle. Ei löydy väylää syöttää tuonne muodon keskelle ainakaan vielä. Marja Mäki, Säynä ja Kangas. Poikittain Kiikkiselle. Kiikkinen jälleen palloon, lähtee nyt hieman tuomaan lähemmäs puolustusta. Lehto. Kiikkinen, Pulkkinen olisi ollut hetkellisesti vielä vapaana ennen kuin Virtanen sinne olisi ehtinyt, mutta Kiikkiseltä ei lähde syöttöä oikeaan aikaan. Säynä ja Kangas. Lehto. Marja Mäki. Kiikkinen pelaa Pulkkiselle kulmauksen, mutta syöttö on heikko. Se hidastaa Pulkkisen toimintaa. Lehto. Jälleen Kiikkinen. Hieman staattista ehkä tuo Ylärve Ilveksen pyöritys. Säynä ja Kangas. Lehto. Hyvin liikkuu GFT-puolustusnelikkotilanteessa. Kiikkinen. Pulkkinen. Ei löydy syöttöpaikkaa maalin eteen. Jälleen Marja Mäki. Kiikkinen, Marja Mäki. Nyt pitäisi tapahtua jotain Ylöjärven Ilveksellä tuolla kentällä, jotta joukko pääsisi laukausupaikoille. Tällä hetkellä he pelaavat vähän niin kuin GFT:n pussiin. Aika vain kuluu. Ja Kulp katkaisee ja Kulp kokeilee kaukaa. Mutta Marja Mäki saa venytettyä tuon laukauksen tielle. Ja sitten Honkala hieman liian ripeästi tulee vaihdosta, kun Lehto on vasta siihen tulossa. Tästä Naishauler huomauttaa, eli Liivi ei vaihtanut omistajaa. Tällä kertaa selviä huomautuksella, varoitusta ei jaeta.
GFT pääsee samalla vaihtamaan myöskin ykkösnyrkkiinsä sisään. Sylla. Rajapotku maalin eteen, mutta ei ole osumatarkkuutta. Graf hieman kauempana maalista, niin Syllan pallo menee. Honkala pistää pallon liikkeelle. Kiikkinen. Vastassa Schwarz. Marjamäki. Syllä prässää. Marjamäki tulee prässistä ulos. Syöttö Grönille. Grön ei kuitenkaan saa suojattua palloa Ylöseltä. Kiikkinen. Marjamäki. Schwarz puolustaa. Grön tekee kovaa painia tuolla Ylösen kanssa. Syvemmässä. Kiikkinen. Jälleen Marjamäki. Nyt löytyy hieman syvemmästä Säynä ja Kangas, mutta pallo ei tottele. Schwarz katkaisee, harhauttaa vielä Säynä ja Kankaa ja saa pallon suojaukseen. Puoli minuuttia hieman alle avausjaksoa jäljellä, kun Kiikkinen lähtee omaan nousuunsa, mutta ei pääse Schwarzin saloon ja Schwarz puikottaa vielä Grönin. Taidokasta jalkatyöskentelyä. Graf keskustaan Schwarzille, joka jatkaa Ylöselle. Ylönen. Samalla Sylla lähtee kiertoliikkeeseen. Graf pelaa pohjalle Ylöselle. Ylösen laukaus epäonnistuu ja niin epäonnistuu myöskin Säynä ja Kankaa, joka hakee kaukon ratkaisua. Ja tuosta tulee vielä jälkikäteen Ylöjärvi Ilvekselle rike. Sillä ei mitään merkitystä ole. Se on heidän ensimmäinen ja alle sekunti peliaikaa jäljellä ja se saadaan pelattua näin pois. Nyt avausjakso takana. Ja GFT tällä hetkellä niskan päällä lukemin 3-1. 3-1. Ja tässä kohtaa selostus siirtyy pienelle tauolle ja palaamme ääneen jälleen toisen jakson alkaessa. Niskanen peittää kulman jatkotilanteesta sitten Ylöjärven Ilvekselle. Pulkkinen pelaa siihen Kosti Lehdolle, joka kilauttaa. Se vastaiskupaikka. Kosti Lehto tulee jälleen ja hakee laukausta ja vaihtaa. Vastaan Schwarz. Poikittain Marjamäelle. Marjamäki jatkaa pystyyn. Kiikkinen pääsee laukkumaan ja kahden tolpan kautta ulos. Tällä ei ole merkitystä, sillä pallo käy nyt sivurajan. Kuitenkin vastaan Sylä hakee jalan vapaaksi ja hakee takaylänurkkaa, mutta skriinaa väärällä tavalla Syllaa. Tästä Eetu Silän käy myöskin Gröniä huomauttamassa ja ohjeistamassa jatkon varalle. Schwarz pelaa lyhyellä Ylönen maalin eteen. Sylä ei pääse palloon. Sitä vastaan Niskanen, pitkä avaus, siihen pääsee GFT väliin. Gulp saa pallon taltutettu, pääsee loukkomaan ja iskee ottelun avausmaalin. Hieman alle 7 minuuttia pelaa. Ja Grön pääseekin vapaaksi, mutta ei saa kunnollista laukausta aikaan. Grafista ei kuitenkaan onnistu. GFT vuoro tulla. Sylla hakee oikeaan jalkaan vapaaksi. Pääsee pelaamaan maalin eteen ja näin tilanne muuttuu GFT johdoksi 2-0. Maalintekijänä Axel Graf. Koivu löytää hieman tilaa, ei kuitenkaan lähde päämäärätnösti juoksemaan laitaa pitkin. Malmivaara, hyvä jatko keskelle, siihen saa Hämäläinen viime hetkellä päätään väliin ennen kuin Malmivaara antaa kulman pohjalle. Sieltä lähtee Koivun laukaus ja samalla sieltä lähtee Kiikkisen laukaus, mutta jälleen ohi livahtaa Niskanen. Nopea avaus Malmivaara. Malmivaara ottaa pallon hyvin haltuunsa, harauttelee, pääsee vielä kokemaan, mutta Honkala pysyy tilanteessa mukana. Ja samalla sitten tuntumalta tätä tapahtumaketjua. Marjamäki pelaa sen maalin eteen ja pallo menee tolpan ja Niskasen kautta maalin. Ja näin hallitseva Suomen mestari, vielä hallitseva Suomen mestari Ylöjärven Ilves tulee maaliin. Kapteeni Kosti Lehto nastelee kulmapotkua antamaan. Pulkkinen hakee läheltä
Pylkkiselle myöskin pelataan. Laukaus ottaa muutaman kertaan ja suuntaan ja pallo on hukassa verkkoon. Niskasen pitkä avaus ja tavoittaa Malmivaaren jälleen. Malmivaara pelaa Kulpille. Kulp pienestä nurkasta ja yllättää Honkala ja GFT siirtyy jälleen kahden maalin johtoon. Honkala takaa. Thank you.
Ja tervetuloa takaisin suoran lähetyksen pariin, rakkaat futsaalin ystävät ja ottelua seuraavat henkilöt. Tässä on finaali kyseessä, siis pojat alle 19 vuotta. Ensimmäinen 20 minuuttinen takana ja sen jälkeen vierasjoukkue GFT 3-1 johdossa Ylöjärven Ilvestä vastaan. Maaleja mättivät tällä hetkellä merkattuna GFT:n avausmaalitekijäksi Malmivaara. Oskari Malmivaara, mutta ainakin itse tuo vielä uusintana katsoin, että maalintekijänä Oliver Kulp. Tuo maali syntyi ajassa 6.48, 2-0 GFT:lle ajassa 8.04. Axel Kraff, Erik Syllan syötöstä ja kavennus Ylöjärven Ilvekseltä ajassa 12.51. Tuo maali merkattiin omaksi maaliksi. Ja 3-1 sitten 16.39 Oliver Kulp. Ja samalla kenttäkulutus myöskin kertoo tuon maalintekijän muutoksesta tuohon avausmaaliin. Ja korjataan samalla hieman omia puheitani, eli mainitsin avausjaksolla, että Niko Pulkkista ei valittu lopulliseen kisamies- tai karsintamiehistöön, mutta hän joutui henkilökohtaisiin syihin vedoten jättämään tuon karsintaturnauksen väliin, joten pahoittelut tästä virheinformaatiosta. Ja mahtavastihan tuo karsintaturnaus menikin viime vuonna jo samassa karsintaturnauksessa, joka järjestettiin Suomessa. Suomi oli erittäin lähellä finaalipaikkaa, mutta nyt tuo historiallinen kisapaikka on takataskussa ja EM-lopputurnaus pelataan sitten, jos nyt oikein muistan, niin lokakuussa Kroatiassa. Peli käyntiin Ylöjärven Ilveksellä nyt pallo. He siis takaa ajajina tässä finaalissa. Hämäläinen pelaa pystyyn, mutta sielläpä se ei ollutkaan viininpunaisia paitoja menemässä. GFT saa pallon ilmaiseksi. Graf rajapotkuu antamaan. Pelaa sen Lasse Ylöselle. Ylönen nopeasti toiseen laitaan Svartsille, jolta pallon ristää. Kostilehto. Lehto pääsee kokeilemaan, mutta Vertti Niskanen tulee loistavasti vastaan, peittää kulman ja saa siitä torjunnan aikaiseksi. Kulmapotkulla toki jatketaan. Hämäläinen antamatta kulmaa. Lehto pyrkii siirtämään maalin eteen, mutta siinä onkin sitten isompi mies vastassa, eli Erik Syllä blokkaamassa. Hämäläinen uudelleen pallon taakse. Tämä rajapotku annetaan metri väärästä paikasta, rajapotku uusiksi. Hämäläinen edelleenkin pallon takana, Kosti Lehto siinä rajaa pitkin lähempänä. Lehdolle myöskin pelataan, Lehto vaihtaa puolta Kruutille. Kruuti laukoo arviolta 8 metriä ohi maalin ja tästä GFT:lle maaliheitto. Kapteeni Niskanen pitkä heitto Svartsia kohden, mutta tuo menee lopulta Honkalalle asti. Kruuti, Niko Pulkkinen. Pulkkinen hyvä pystysyöttö, mihin Syllä ehtii ensiksi. Siellä on myöskin Niskanen hieman sekoilemassa, mutta Kruuti ei pääse pamauttamaan palloa tyhjään nuottaan. Hyvin siinä GFT:n puolustus tulee tukemaan maalivahtiaan. Nyt vuorostaan Pulkkinen antamaan kulmaa. Se pelataan pojalle. Kruuti. Kosti Lehto. Lehto vastaan Ylönen. Lehto pelaa loistavasti Hämäläiselle ja Hämäläinen paukauttaa Ylöjärven Ilveksen maalin päähän. Samalla kentän pinnassa Pulkkinen, joka loukkaantuu hieman tilanteessa. Loistava kuvio Ylöjärven Ilvekseltä ja Hämäläinen pistää pallon Niskasen puikoista sisään. Ja tuo Ylöjärven Ilveksen nyt maalin päähän GFT:stä. Pikkuhiljaa Niko Pulkkinen pääsee myöskin tuota kentän pinnasta ylös. Kovasti tulee nyt Ylöjärven Ilveksen penkiltä palautetta ottelun tuomariston suuntaan. Ja tuosta Pulkkisen loukkaantumiseen johtavasta tilanteesta tulee myöskin GFT:lle toisen jakson ensimmäinen rike. Katsomosta näytettiin
myöskin tuolta kännykkävideoista, että mitä siellä oikein tapahtui. Ja hienosti ainakin tuon rikkeen pohjalta tuomaristo oli tilanteessa mukana. Tuo Ämäläinen aivan uudella innolla tilanteeseen ja riistää Malmivaaralta pallon ja saa vielä hommattua erikoistilanteen joukkueelleen. Lehto pelaa kulman lyhyellä. Lopulta pallo pelataan Kruutille. Kruutin matala yritys kaukaa, mutta Malmivaara ehtii laukauksen tielle. Tästä rajapotku Ylöjärven Ilvekselle. Hyvin alkaa hönkä nousta tämän toisen jakson alussa. Kruuti. Lehto. Hakee pystysyötällä Kröniä, joka ei kuitenkaan palloon ylty. Reilu minuutti nyt tätä toista jaksoa takana. Siinä tulee Koivulta hieman huono syöttö Niskaselle, joka joutuu vaikeuksiin. Grön haistaa veren, mutta ei aivan ehdi paikalle ajoissa. Hämäläinen antamaan rajapotkua. Se pelataan pohjalle Marjamäelle. Marjamäki kaukolaukaus menee selvästi ohi maaliin ja tästä maaliheitto GFT:lle, joka saa hieman kerättyä rivejä ja hengähdettyä tämän vahvan alkupaineen jälkeen. Niskaselta pitkä avaus. Siinä saa Lehto päänsä väliä. Taidokkaasti puskee sen Honkalalle. Lehto löytää syvästä Grönin. Grön lähtee tanssahtelemaan pallon kanssa. Hetkellisesti ainakin menettää pallon, mutta taistelee sen itselleen takaisin. Hakee alkaa vapaaksi. Virtanen kuitenkin blokkaa. Taustalta tulee Lehto. Lehto ajaa päätyviivalle. Pyrkii pelaamaan Grönille ja hiuksen hienosti kulpsaa ja alkaa tielle. Nyt on hallitsevalla Suomen mestarilla täysin uusi vaihde silmässä verrattuna avausjaksoon. Lehto löytää hieman tilaa sieltä muodon keskeltä, mutta sitten tulee GFT:ltä jalkoja pallon tielle. Saman tien Lehto itse vaihdon puolelle. Kiikkinen vaihdosta antamaan tätä rajapotkua. Pelataan lyhyenä Säynä ja Kankali, joka jatkaa Kiikkiselle. Kiikkinen ajaa keskustaan, ei löydä laukaisupaikkaa. Pallo ajautuu Grönille ja sitten Säynä ja Kankaan laukaus Koivun selän kautta. Rajoista vuorostaan nyt ylitse ja oikealta laidalta rajapotku Ylöjärven Ilvekselle. Sitä antamaan Kiikkinen, pelasin pohjalle. Marjamäki laukoo, matala laukaus Kulpin ja Koivun kautta nyt päädystä ylitse ja Ylöjärven Ilvekselle kulma potku. Samalla Grön lähtee vaihdon puolelle ja Onni Hietaniemi hänen tilalleen. Kulma pelataan Marjamäelle. Marjamäki levittää vasempaan laitaan Hietaniemelle. Kiikkinen. Hietaniemi takaisin Kiikkiselle. Kiikkinen lähtee jalalla haastamaan Kulppia. Ei kuitenkaan pääse eroon. Jättö Säynäjä Kankaalle, mutta sitten ei mene Hietaniemen kanssa ajoitukset yksin ja syöttö suoraan sivurajasta ylitse. Samalla GFT ottaa ykköskentällisen kehiin Sylla, Schwarz, Graf sekä Ylönen. Graf antamaan rajapotkua, antaa sen maalivahti Niskaselle. Niskanen, joka muutamaan kertaan vieraili hyökkäys päässä avausjaksolla, tuo pallon puolen kenttään syöttää sitten Syllalle, joka tulee vastaan. Schwarz ei löydä keskeltä tilaa. Tiputus alaspäin Grafille. Laitaan Sylla. Sylla pelaa keskelle Schwarzille. Schwarz hakee vasemman jalan vapaaksi laukoon, mutta Marjamäki blokkaa. Hietaniemi nappaa kakkoseen, lähtee itse nostamaan hyökkäystä. Sitten hieman aikailee tilanteessa, tai hätäilee enemmänkin. Siinä olisi paikka ollut ajaa loppuun asti, mutta päättää hakea syötöllä Marjamäkeä. Niskanen. Syöttö laitaan on hieman haastava. Graf kuitenkin pitää pallon kentällä. Schwarz pystyy syöttö Ylöselle, menee liian pitkäksi. Ja Ylöjärven Ilvekselle maali heitto. Honkala odottaa, että joukkue saa vaihdon aikaiseksi. Ja näin Niko Pulkkinen on myöskin pelikuntoinen. Se on pelin kannalta ja totta kai pelaajan kannalta todella iso ja tärkeä uutinen. Kruuti, Hämäläinen, joka siis kavensi 2-3 jakson alussa. Lehto
Lehto puikottaa syllan, mutta hyvin Graf lukee tilannetta ja paikkaa saa kakkon aikaiseksi. Pulkkinen. Kruuti. Kruuti hakee jalkaa vapaaksi ja saa vapaaksi, mutta Sylla blokkaa. Kakkospallo on Pulkkinen. Honkala joutuu hieman vaikeuksiin Schwartzin kanssa. Pulkkinen. Kaukolaukaus on helppo Niskaselle. Schwartz. Sylästä löytyy Sylla. Sylla naaraa siitä joukkueelle rajapotkun. Samalla huomaa, että muut veljekset lähtevät vaihtoon ja säntää itsekin vaihdon puolelle. Malmivaara, Virtanen, Koivu sekä sitten numerolla 23 Vilho Akkaliin tekee ensi esiintymisensä tänään finaali areenalla. Virtasen laukaus. Se menee korkealta yli maalin. Hämäläinen levittää toisen laitan Kruutille. Kruuti joutuu nyt hieman vaikeuksiin ja lopulta on pakotettu pelaamaan rajoista ylitse. Hyvin Akkaliin paineistaa tilanteessa. Koivu antamaan rajapotkua, jättää sen lopulta sitten Malmivaaralle. Malmivaara pelaa maalin eteen, mutta siihen ei Akkaliin ehdi. Lehto menettää vaarallisessa paikkaa pallon Malmivaaralle ja lopulta rikkoo. Hyvästä kohtaa tulee GFT:lle vapaa potku. Ja saman tien GFT vaihtaa ykköskentällisen takaisin kehiin. Pulkkinen myöskin Ylärvi Ilveksen peräisemmissä reagoi, ottaa oman poikansa vaihdon puolelle ja sinne tilalle Otto Marjamäki, hieman puolustavampi pelaaja. Kruuti sekä Marjamäki muurimiehinä. Naisauler asettaa muurin oikealle etäisyydelle. Schwartz pallon takana. Sylla pyytää palloa toisella puolella. Siinä myöskin pelataan sieltä. Sylla laukaus tulee, mutta Honkala saa tuon torjuttua. Paine kuitenkin jatkuu Ylärvi Ilveksen päässä. Kulma potku GFT:lle. Graf antamaan tätä kulmaa. Se pelataan pohjalle. Schwartz takaisin Grafille, mutta syöttö on heikko. Hämäläinen pääsee hetkellisesti väliin. Ja lopulta pallo Hämäläisen kautta sivusta jälleen yli. Ja sitten tuleekin GFT:llä hieman kiire. Vaihto kesken. Graf voittaa kuitenkin tilanteen hienosti. Pelaa Koivulle, joka juuri vaihdosta tulee. Graf. Koivu. Pystysyöttö syvään Sillalle. Ei mene perille. Tästä maaliheitto Ylärve Ilvekselle. Kiikkinen. Laitaa pikin Krönille, joka pääsee kääntymään. Pääsee kokeilemaan etunurkkaa, mutta kärmäri viuluu yli ja ohi etuyläsestä. Siinä ennakkoluuloton suoritus Miska Kröniltä, mutta tällä kertaa tulos jää uupumaan. Niskaselta jälleen pitkä avaus. Akkaliin tiputtaa keskustaan. Pallo kuitenkin Kiikkiselle. Kiikkinen saa Malmivaaran selkäänsä. Menettää pallon, mutta ei GFT:kään sitä hallintaan saa. Pallo lipuu rajojen ylitse. Kiikkinen pistää Marjamäelle pohjalle. Marjamäki pystysyöttö Krönille. Krön vahva suoja ja odottaa apuja. Laidasta tulee Säynä ja Kangas, mutta ei löydy oikein syöttö. Fiksua syöttöpaikkaa, kunnes jättö taaksepäin Säynä ja Kankalle, joka jatkaa Kiikkiselle. Kiikkinen hassuttaa, ei pääse Virtasesta ohitse. Virtanen ei saa kuitenkaan riistettyä. Kiikkinen pääsee paikkaan ja laukoo, mutta Akkaliin Marjamäki kaksikko rientää avuksi ja blokkaa tuon laukauksen. Hyvä yritys Ylärvi Ilveksen kakkoskentälliseltä. Kiikkinen taas Einen Krönin kanssa. Jatkoa alaspäin Marjamäelle. Sitten löytyy Krön syvästä. Krön ei kuitenkaan saa laukasta aikaa. Niskanen tulee täysin oikea-aikaisesti peittämään ja pääsee pallon kiinni. Pitkällä avauksella jälleen GFT tulee pallo Honkalalle. Ja nähdäkseni siinä Akkaliin torppaa Kiikkisen ohi mennessään tästä GFT:lle toinen rike.
Ylöjärvi Ilveksellä siis yksi rike, GFT:llä kaksi. Lehto laitaan, Pulkkinen takaisin Lehdolle. Lehto lähtee itse tulemaan laitaa pitkin, mutta siellä on aika lailla tie tukossa ja lopulta Virtanen käy tökkäämässä pallon päädystä ylitse. Tästä Ylivekselle kulma potku, sitä antamaan Niko Pulkkinen. Se pelataan pohjalle, Kruuti toiselle puolelle Lehdolle. Lehto, nopea laukaus, se pysähtyy miesmuuriin. Lopulta pallo ajautuu takaisin Lehdolle, joka jakaa takatolpalle ja sieltä Pulkkinen pelaa vielä äämäläiselle. Ja uulalaa, kuinka kaunis maali. Ylöjärvi Ilves tulee pelissä tasoihin 3-3. Maalitekijänä jälleen sama mies kuin avausmaali tällä jaksolla, numero 39 Elias Hämäläinen. Ja maukkaan tarjoilun tähän tuottaa Niko Pulkkinen. Näin GFT:n kahden maalin johto on sulanut. Schwartz Graffille, joka avaus on heikko. Pulkkinen pääsee väliin, mutta ei saa jatkettua Lehdolle. 14 minuuttia vielä varsinaista peliaikaa tästä finaaliherkusta jäljellä. Ja tilanne nyt siis kutkuttava jännittävä 3-3. Schwartzilta heikko avaus. Lopulta pallo Graffin kautta rajoista yli, mutta Sylla ja Lehto törmäävät tilanteessa. Tästä rikettä ei tule. Katsomusta hieman. Ei nyt niin fiksuja huutoja tullut, mutta ei tartuta niihin. Marja Mäki lähtee haastamaan Schwartzia. Pääsee puolittain ohi, mutta pitkä koipinen Schwartz saa vielä tökättyä pallon rajoista ylitse. Marja Mäki itse antamaan rajapotkua. Pelaa sen Kiikkiselle. Kiikkiseltä laukaus. Hyvä laukaus onkin ja tulee sieltä hyvin maskin takaa. Niskanen kuitenkin saa tämän hoidettua ja pidettyä tilanteen tasoissa. Kiikkinen antamaan rajapotkua. Alaspäin Marjamäelle. Marjamäen jatko Syllan tekemän paineen alla epäonnistuu. Ja nyt vuorostaan GFT pääsee rajapotkulle. Schwartz pelaa syvälle. Sylla ei saa pidettyä palloa alueella. Ja näin jälleen pallo vaihtaa omistaja ja rajapotkun suunta muuttuu. Marjamäki. Pidempi avaus, se on hyvä. Grön vaikeassa asennossa saa pallon pidettyä hallinnassaan ja lopulta siinä Grön rikkoo. Eli rikkeet nyt 2-2, ainakin tulostaulun mukaan. No, katsellaan tuota riketaulukkoa hetken päästä tarkemmin. Honkala avaa Lehdolle. Lehto Kruutille. Kruuti syöttää takaisin Lehdolle, joka vauhdissa, mutta syöttö karkaa jälleen rajoista ylitse. Täytyy sanoa, että tulostaululla edelleenkin säilyy Y-Ilveksellä tuo yksi rike, eli siellä oli niin sanottu haamurike pohjalla. Tämän vuoksi todennäköisesti sitä ei ole korjattu. Niskanen saa nyt jälleen rauhassa tuoda pallon hyökkäysalueelle. Viime hetkellä saa myöskin yli puolen kentän. GFT:lle YV-peli. Kulp. Siinä on Graffille käydä. Vanhanaikaiset, mutta Hämäläinen ei saa palloa kunnolla kontrolliin. Kruuti. GFT ottaa nyt todella ylhäältä kiinni. Vaikeuttaa tuota Ylöjärven Ilveksen pelin avaamista selkeästi aggressiivisella prässillä. Kruuti vasempaan laitaan Hämäläiselle. Hämäläinen keskelle Lehdolle, jonka yhden kosketuksen jatko. Ja sitten tulee rike. Rike GFT:lle. Se on kolmas rike tälle toiselle jaksolle.
Kruuti. Pulkkisen kautta takaisin Kruutille. Levitys Hämäläiselle. Hämäläinen pyrkii pelaamaan kovaa syvälle, mutta hyvin tulee Schwartz peittämään. Tulee Hämäläiselle jo kiire antaa tuo rajapotku. Ja lopulta tuo rajapotku menee Niskaselle asti. Sylla. Hyvä syöttö Kulpille, ja tulee oikea-aikaisesti esiin, mutta ei saa jatkettua Syllalle. Ja sitten kaksi nelosta vastakkain. Tällä kertaa Kruuti on vahvempi. Rajapotku Ylöri Ilvekselle, ja Syllä käy vielä kenkimässä palloa. Tästä Eetu Sileen käy hieman huomauttamassa Syllaa, joka ei ole nyt uskoa korvia, mitä hänelle sanotaan. Selviää kuitenkin ilman varoitusta tästä asiasta, mutta pyörittelee edelleen päätään. Kruuti vaihtaa laitaa Lehdolle. Lehto vippaa pallo Hämäläiselle, jolta huono pusku. Siihen pääsee Kulp väliin. Taustalta tulee kuitenkin Lehto. Pyrkii jakamaan sinne Pulkkiselle, mutta Grafin liike hieman hämäännyttää Pulkkista ja pallo lipuu rajoista ylitse. Vaara rajapotkua antamaan. Pelaa lopulta Niskaselle. Niskanen, Malmivaara, Aarasta on. Virtasen avaus menee Akkalinille perille. Akkalin tiputtaa takaisin Virtaselle. Virtanen löytää syvästä Malmivaara, joka liikkuu kyllä vinhaan vauhtia. Malmivaara vastaan Pulkkinen. Kruuti tulee tuplaamaan. Lopulta Ylöri Ilves pallon itselleen nappaa. Kruuti saa takapaineen Malmivaaralta, ja tästä tulee rike, ja tästä tulee myöskin keltainen kortti. Se tulee Oskarit Malmivaaralle. Ottelun ensimmäinen varoitus. Ja GFT:llä 4 rikettä, kun sekuntia vaille 12 minuuttia on varsinaista peliaikaa jäljellä. Ja kuten pronssiottelu, joka meni välillä tuonne jatko-otteluun asti, niin muistettakoon, että rikkeet säilyvät. Joten GFT alkaa olemaan pienoisissa rikevaikeuksissa. Yksi rike on vielä varaa ottaa ilman, että se vaikuttaa. Tämän jälkeen lähdetään laukomaan 10-metrisiä. Marjamäki pallon takana, Akkalin GFT:ltä muurissa. Marjamäki pelaa kulmaan Säynäjäkankalle, joka pyrkii jatkamaan keskelle. Pallo ajautuu sinne Kiikkiselle, joka pääsee kokeilemaan. Ja sitten Grön käy vielä napauttamassa palloon, kun se on Niskasen hallussa. Tästä Ylöri Ilvekselle toinen rike ja GFT:lle vapaa potku. Ja samalla GFT ottaa aika lisän. Ajassa 28. Varsin odotettukin ratkaisu Räisiseltä. Toisen jakson, ennen kuin toisen jakson avauspuolikas on edes takana, joukkueen kahden maalin johto on sulanut. Jotain pitää tehdä, ja se on parempi tehdä nyt kuin ennen kuin se on liian myöhäistä. Ylöri Ilves ollut kyllä paremmin pelin päällä tällä toisella jaksolla. Toisin kuin avausjaksolla, joka oli vahvasti GFT-merkkinen. Mielenkiintoista nähdä, mitä GFT pyrkii muuttamaan omassa pelissään. Muuttuvatko kentälliset vai muutetaanko täysin pelitaktiikkaa. Avaus 20:llä. Tämä GFT:n ykköskentällinen pyrki pelaamaan aika vahvasti 4-0. Ja heillä on kuitenkin Erik Sylla käytössä, yksi vahvimmista pivot-pelaajista liigassa. Ylönen pelaa Niskaselle. Nyt tulee Niskasella hieman kiire. Ja joutuu kenkäisemään pallon rajoista ylitse. Marjamäki.
Hyvä syöttö Grönille. Grön pääsee ajamaan keskustaan. Harauttaa vielä ylös, harauttaa uudelleen. Saa jalkaa vapaaksi, pääsee kokeilemaan, mutta Niskanen kestää. Sitten on GFT-vuoro tulla. Erik Sylla vastaan Marjamäki. Sylla hakee jalkaa vapaaksi, mutta hyvin säynellä kannas tulee taustalta ja sitten tulee Rike Syllalta. Ja näitä rikkeitä GFT:llä ei olisi ollut varaa ottaa. Voisi sanoa, että pieni ajatus katkos tai näin poispäin. Syllalla pyörähtää aivot vähän väärään kohtaan. Vinksin voksia nappaa siellä säynäjakankaasta kiinni. Näin GFT:llä rikkeet täynnä. Schwartz jatkaa pystyyn, mutta syöttö menee saman tien rajojen yli. Ja nyt tuntuu kyllä Ylöjärven Ilveksellä oleva henki päällä vahvasti. Myöskin yleisön tuki. Ja sitten saa Kiikkinen pienen puhuttelun Naisaulerilta. Lehto pelaa Kruutille. Kruuti palauttaa pallon Lehdolle. Saman tien tulee Schwartz kiinni, tulee hyvin kiinni. Hämäläinen takaisin Lehdolle. Ja sitten käytetään hieman käsiä. Rikkeitä tästä ei tule. Sylla. Graf. Jakaa toiseen laitaan Ylöselle. Ylönen ei saa pelattua ohi Kruutista, mutta rajapotku tulee kuitenkin GFT:lle tilanteesta. Schwartz antamaan rajapotkua. Pelaa sen toisella puolella, mutta syöttö ei tavoita. Ei lähellekään Erik Syllaa. Kosti Lehto antamaan nyt rajapotkua. Kruuti laitaan Hämäläiselle. Hämäläinen pelaa Kruutia liikkeeseen, mutta Sylla ottaa siinä hienosti Kruutilta juoksulinjan pois. Siinä taas Syllalta fiksua pelaamista edellisen ei niin fiksun pelaamisen jälkeen. Graf rajapotku Niskaselle. Kapteeni Niskanen. Tulee hieman jo kiire jälleen. Schwartz. Graf pakotettu pelaamaan pidemmällä. Tämä katkaa se Hämäläinen, mutta GFT saa läheltä puolta kenttää rajapotkun. Pelataan Syllalle, joka liikkuu hyvin muodon keskelle. Tekee pienen screenin vielä. Ylönen laitaan Grafille. Ei löydy menosuuntaa ylöspäin. Jälleen Ylönen. Sylla tullut hakemaan tilaa alempaa. Sylla alaspäin Ylöselle. Graf poikittain. Sylla menettää pallon varassa. Paikkaa Pulkkinen. Kärmäri kehiin. Laukaus lähtee. Ottaa kimmokkeen parista tiettyä pelaajasta. Ja tästä rajapotkulla jatketaan. Pulkkinen itse tuota rajapotkua antamaan. Pelataan lyönnä Lehdolle. Lehto paukauttaa siitä läheltä etuylästä rautojen kautta päädystä ylitse. Ja matkalla vielä ottanut kontakti Ylöriille. Anteeksi GFT-pelaaja, joten kulma potkulle mennään. Pulkkinen pelaa Kruutille. Kruuti levittää toiseen laitaan Hämäläiselle. Hämäläinen löytää muodon keskeltä Pulkkisen, joka menee kumoon. GFT nostaa nyt Sylla. Mitä tekee Erik Sylla? Ei tee mitään. Hämäläinen pääsee väliin. Kymmenen minuuttia jäljellä tätä jännittävää kultaottelua. Schwartz poikki kentän Grafille. Ylönen lähtee pystyyn. Huono syöttö kuitenkin. Hämäläinen pääsee väliin. Kruuti Grönille toiseen laitaan. Grön. Lehto ajautuu aikamoiseen umpikujaan, mutta kapteenilta fiksu ratkaisu. Pelaa pallon GFT-pelaajan kautta vaan rajoista ylitse ja pääsee itse vaihtoon ja joukkue säilyy pallon herrana. Kiikkinen jättää pallon Marjamäelle. Marjamäki hakee Gröniä sieltä syvästä, mutta syöttö on epätarkka ja tästä GFT:lle maali heitto. Niskanen avaa tällä kertaa lyhyenä. Kulp, kahden maalin mies syöttää Koivulle. Koivulta pystysunnon syöttö menee
rajoista ylitse, siellä omia ei lähellä ollut. Koivunen antamaan rajapotkua nyt Y-Ilveksestä. Pallo pelataan Honkalalle, joka saa nyt olla viime hetket aika rauhassa tuolla oman maalin suulla. Kiikkinen tuo pallon puoleen kenttään. Grön pääsee jälleen kääntymään, mutta ei saa jaettua omille. Koivu uhka rohkeasti kiijättää keskelle. Lopulta sieltä Virtasen syöttö painuu jälleen rajojen yli. Koivunen, Grön löytyy jälleen sieltä muodon keskeltä. Kiikkinen. Olisi Koivunen ollut tuolla takatolpalla aika vapaana pitkäänkin, mutta Kiikkinen ei löydä väylää. Se syöttää Grön. Tiputus alaspäin Marjamäelle. Marjamäki tuo pieneen reunaan ja sieltä pystyy syöttö Niskaselle. Niskanen avaa nopeasti. Marjamäki katkaisee kakkospalloon. Koivunen. Koivunen kahta GFT-pelaa vastaan laidassa. Ja hoitaa sinne joukkueelleen rajapotkun. Koivunen pistää rajapotku liikkeelle. Kiikkinen. Gulp puolustaa. Kiikkinen. Vasen jalka vapaaksi. Laukaus menee sieltä blokin läpi, mutta menettää niin paljon vauhtia, että Niskasella helppo homma tuo naarata. Tämän jälkeen pitkä avaus Malmivaaralle. Pallo ei tartu jalkaan. Koivunen. Ja jälleen Koivunen hoitaa joukkueelle rajapotkun. Samalla Ylöjärven Ilves vaihtaa. Ruutilehdolle. Koivu puolustaa. Hämäläinen vippijatko laitaan, se tavoittaa Kruutin. Kruuti saa hieman kolinaa kinttuihin, tästä vihelysä ei kuulu. Pallo kuitenkin GFT:n kautta lähelleen rajoista ulos. Kruuti pelaa Lehdolle. Lehto tavoittelee maali edestä pulkkista, mutta ei riitä ihan raajan mitta tuohon palloon GFT:lle. Maali heitto. Niskanen odottaa, että pelaajat liikkuvat tänne haluamaan suuntaan, sitten syöttö Koivulle. Koivu jatkaa Virtaselle. Virtasen avaus, se menee suoraan Honkalalle asti. Hämäläinen, Vikkelä Hämäläinen, kaksi maalia tänään tehtynä. Tiputus alaspäin Lehdolle. Lehto, hyvä puolenvaihto Kruutille. Kai oikein saa pallo alkuun mukaan ja laukaisupaikka edelleen löytyy, vaikka hieman kestää. Laukaus viuhuu yli maalin. Ottaa matkalla GFT-pelaajaa ja pallo kulma pisteelle. Hämäläinen antamaan tätä kulmapotkua. 8 minuuttia aikaa jäljellä. Tilanne edelleen jännittävä. 3-3. Pallo pelataan Lehdon. Lehto matala laukaus ja Niskanen on vaikeuksissa, mutta selvittää hienosti tämän tilanteen. Koivu pääsee nostamaan yli puolen kentän. Tiputus alaspäin Virtaselle. Mikä on Virtasen ratkaisu? Syöttö laitaan Malmivaaralle. Koivu. Virtanen laittaa Koivua liikkeelle, mutta Pulkkinen liukuu oikea-aikaisesti tuohon palloon ja samalla GFT vaihtaa. GFT:ltä Kraft, Schwartz, Ylönen ja Sylla kehiin. Kraft antamaan tätä rajapotkua. Schwartz hakee syvästä tilaa, mutta Kraft joutuu sitten paukauttamaan tuota muodon keskustaa kohden. Siellä omia ei ole. Pallo Ylöjärvi Ilveksen kautta kuitenkin toista puolta rajoista yli. Uusi rajapotku. Tällä kertaa Schwartz antamaan tuota rajapotkua. Ylönen juoksee ohitse, pallo pelataan keskustaan Syllalle, mutta ei aivan ajoitukset napsu kohdille. Todella hyvä idea GFT-joukkueelta. Säynä ja Kangas saa tuoda pallon rauhassa puolen kenttään. Kruuti. Grön. Kosti Lehto. Pääseekö Graffista ohitse? Pelaa lopulta Kruutille. Kruuti tiputtaa takaisin Lehdolle. Grön tekee jälleen kovaa painia tällä kertaa Syllan kanssa. Grönille lähtee Popokio jalasta.
Ei muuta kuin kengän nauhoja kireämmälle, niin pysyy kengäkin jalassa. Niskanen. Ei oikein löydy avauspaikkaa. Pallo palataan nyt lyhyenä. Schwarz saa jatkettua Ylöselle. Ylönen pääsee Grönistä puolittain ohi, pääsee etenemään maalipaikkaan. Grön kuitenkin ehtii liukua vielä tilanteeseen. Ja sitten väännetään vahvasti. Ja siellä Säynälä kangas potkaisee jo Gröniäkin koiville. Lähellä oli tuossa, että kävikö pallo Grönin kädessä. Naisauer kuitenkin loistavasti vieressä sijoittuneena näki tilanteen varmasti aivan oikein. Ja tästä ei mitään tullut. Eli pallo ei käynyt niin sanotusti kädessä, toisin sanoen. Grön ylös kentästä ja vaihdon puolelle. Onni Hietaniemi hänen tilalleen. Schwarz, jonka edellinen rajapotku oli vaarallinen. Jälleen pallon taakse. Nyt haetaan Sylla läheltä. Sylla kuitenkin vetäsee pallosta hurin. Honkala. Nopea avaus kohti Hietaniemi ja tämä katkaisee Schwarz. Sylla. Graf pyytää palloa oikeassa laitassa. Pallo pelataan kuitenkin vasemmalle. Schwarz lähtee haastamaan Hietaniemiä. Kenttä loppuu niin sanotusti kesken, eli pallo käy rajan väärällä puolella. Ja samalla Ylöjärve Ilves vaihtaa. 6,5 minuuttia varsinaista peliaikaa vielä jäljellä. Saadaanko ratkaisu vielä varsinaisen peliajan puitteissa vai käykö niin kuin pronssiottelussakin, että voittaja haetaan sitten jatko-ottelun puolelta. Kruuti pistää pallon peliin, saa sen takaisin Hämäläiseltä. GFT tiputtanut selvästi prässitasoaan. Enää ei lähdetä ylhäältä ottamaan kiinni. Lehto hakee ristikulmasta pulkkista tähän GFT-väliin. Hämäläinen antamaan rajapotkua. Lehto pelaa pystyyn, pallo pysähtyy Syllaan. Kimpua Kruutille, Kruuti pelaa Lehdolle, Lehto haastaa nyt Syllaa. Ja joutuu hieman vaikeuksiin ja pelaa vainostaan pystyyn pois paineen alta. Tästä GFT:lle maaliheitto ja samalla GFT pääsee vaihtamaan toista kentällistä kehiin. Kuup siirtynyt tämän toisen kentän nyt pohjalle. Niskasen pitkä avaus ei tavoita Virtasta, mutta GFT saa paineen ylös. Raja potku, sitä antamaan Malmivaara. Virtanen hakee jalan vapaaksi, pelaa ne maalin eteen, mutta Akkalin ei pääse Kruutin takaa iskemään palloa pitseihin. Lehto ei pääse Kulpista ohitse. Kruuti toiselle puolelle Hämäläiselle. Hämäläinen viereen Lehdolle. Lehto pelaa viivaa pitkin Pulkkiselle. Pulkkinen hyvä suojaus. Lehto jälleen Kruutille. Pulkkinen vastaan Kulp. Kulp on etevämpi. Yrittää siinä vielä haastaa tuomaristoa antamaan GFT:lle rajapotkun, mutta Naisauer ei tähän vipuun mene. Pulkkinen antamaan rajapotkua. Pelaa kovana maalin eteen, mutta Hämäläinen ei osu palloon. Ja GFT selviää tästä säikähdyksellä. Niskanen pelaa viereen Kulpille. Virtanen löytää Akkalinjalta yhden kosketuksen jatko. Kulp pääsee palloon. Sieltä tulee kuitenkin Lehto oikea-aikaisesti väliin. Saa pientä kolhua. Tuliko puu jalka samalla? Lehto painaa kivulian näköisesti vaihdon puolelle. Malmivaara. Virtanen tulee hyvin esiin, tiputtaa alaspäin Kulpille. Kulpilta pystysyöttöyritys. Ei mene perille. Sitten Grön pääsee palloon. Grön jakaa keskustaan, mutta Virtanen on oikealla juoksulinjalla ja katkaisee. Honkala palauttaa palloa toiseen päähän. Hämäläinen tiputus alaspäin Kruutille. Kiikkinen lähtee haastamaan Akkaliinia. Ei pääse. Siinä pientä kalastelun merkkiäkin. Pilkkisäät ovat parhaimpia tällä hetkellä. Toki jäät rupeavat olemaan aika ohkaisia. Tähän ei Naisauer tästä anna niin sanotusti kalaa. GFT
selviää ilman kuudetta rikettä. Niskanen laitaa Malmivaaralle. Akkaliin. Takaisin Malmivaaralle. Malmivaara pyörähtää hieman vauhtiin, pelaa sitten Kulpille. Kulp, Virtanen, Malmivaara. Hieman pidempi pallonhallinta jaksunut GFT:ltä. Malmivaara löytää keskeltä hieman tilaa, mutta sitten tulee Kiikkisen jalka tilanteeseen. Hämäläinen protestoi vahvasti, kokee siinä rikotuksi itseään. Hieman riskilläkin Kulp tulee selän puolelta tilanteessa. Lehto tavoittaa Pulkkisen laidasta. Säynä ja Kangas ei pääse Akkaliinista ohitse. Rajapotku kuitenkin Ylöjärvi Ilvekselle. Pulkkinen antamalta rajapotkua. Pelataan kovana maalin eteen ja Kimmo Kettä on matkalla. Pallo Marjamäen kautta kuin Malmivaaran kautta sivurajasta ylitse. Säynä ja Kangas Leedolle. Marjamäki lähtee laitaan pitkin haastamaan, mutta Malmivaara pysyy hyvin tilanteessa mukana ja törkkäisee pallon jälleen sivusta ulos. Pulkkinen, Lehto joutuu vaikeuksiin Akkaliinin kanssa ja käyttääkin siinä hieman käsiään. Raja potku GFT:lle. Kulp. Virtanen takaisin Kulpille. Akkaliin. Hyvä syöttö Malmivaaran. Malmivaaran taidokkaa tarrautuksesta. Pääsee sieltä pienestä nurkasta kokeilemaan. Aivan ei Akkaliin ehdi tuota puttaamaan sisään. Pitkästä aikaa GFT lähentelee oikein kunnolla Ylervi Ilveksen maalia. Lähellä käydään ja kyllä tämä niin maalin peli on kuin vaan voi olla. Säynä ja Kangas. Hyvä poikkikentän syöttö Pulkkiselle. Pulkkisen kääntyminen ei tuota kuitenkaan tulosta. Kulp ehtii tielle. Kiikkinen laitaan Pulkkiselle. Pulkkinen vastaan Kulp jälleen. Pulkkinen hakee jalan vapaaksi ja laukoo, mutta selvästi ohi etunurkan. GFT pääsee vaihtamaan ykköskentällistä sisään. Niskanen mittaa katseellaan, että missä omat pelaat menee. Tämän jälkeen pitkä korkea heitto Syllälle. Syllä ei palloa saa jalan alle riittävästi. Ja rajapotku Ylöjärven Ilvekselle. 3,5 minuuttia. Honkala pelaa Kiikkiselle. Hänellä Schwartz vastassa. Marjamäki. Marjamäki vippaa pallon ohi Syllästä. Mutta vippaa se sitten rajoista vuorostaan yli ja nyt GFT rajapotku antamaan. Graf tuo rajapotkun antaa, pelaa alaspäin Ylösellä. Schwartz. Schwartzilta hyvä syöttö muodon läpi Syllälle. Syllä pääsee kääntymään Marjamäen takaa ja pääsee yrittämään, mutta Marjamäki venyttää viime hetkillä jalkaa tielle. Pallo maalin ylitse ja kulmalla jatketaan. Toisen jakson ensimmäinen moppaustaukokin saadaan tähän väliin. GFT on saanut selvästi uutta puhtia omaan pelaamiseensa. Nyt parissa vaihdossa putkeen hyvät paikat. Ja näin. Kentän moppaja saa myöskin hienot kannustukset ja peliä päästään jatkamaan. Graf pallon takana kulmapisteellä pelaa keskustaan. Marjamäki ei saa purettua pallokimpoa lopulta sitten Honkalalle. Lehto. Lehto jatkaa pystyyn Krönille. Krön vaava jässikkä suojaamaan palloa. Tällä kertaa kaksi GFT:n pelaa liikaa ja pallo Krönin kautta lopulta rajoista yli. Schwartz antama rajapotkua, se pelataan alaspäin Ylöselle. Ylösen jatku pystyyn on huono. Kiikkinen pääsee väliin. Ei saa kuitenkaan pelattua omille. Ja sitten Kosti Lehto näyttää kovuutta Syllälle. Grön. Jälleen kääntöyritys. Pääseekö kulmasta pois?
Nyt on kaksi GFT-pelaaja paineistamassa. Hyvä syöttö alaspäin Kiikkiselle. Lehto, kaukolaukaus pysähtyy Graffiin. Kiikkinen palloon. Pallo laitaan Marjamäelle. Marjamäki pyrkii pelaamaan maalin eteen, mutta Ylönen blokkaa tuon. Raja potku lähdä kulmapistettä, kun 2.22 aikaa jäljellä. Grön takaisin Marjamäelle. Kiikkinen jatkaa nopeasti Lehdolle. Lehto pienestä nurkasta laukaussa pysähtyy eka Svartsin jalkoihin ja sitten Syllalle ja Sylla purkaa. Pulkkinen ottaa kaksi pelaajaa, tuoreita jalkoja sisälle, Niko Pulkkisen ja Mr. Elias Hämäläisen. Kosti Lehto, joka pelannut isot minuutit vaihdon puolelle, kuten myöskin Miska Grön. Kiikkinen antamaan rajapotkua, Pulkkinen parkkeeraa maalin eteen. Pallo pelataan Marjamäelle pohjalle, Marjamäen kaukolaukaus viuhuu kauaksi maalista tästä GFT:lle. Maaliheitto. Niskanen pelaa pallon laitaan Syllalle. Ylönen. Jälleen Sylla. Schwartz. Schwartz takaisin Syllalle. Kiikkinen puolustaa. Schwartz leikkaa keskustaa loukkoon, mutta Hehtaari Kanuuna ottaa matkalla kuitenkin Ylhärven Ilvekseen pelaajaan. Vastusteluista huolimatta kyllä siellä sanansäällä Marjamäeltä kävi naishalvarin suuntaan. Tuomio kuitenkin on ja pysyy ja se on GFT:n kulmapotku. Ja sitä tulee tuoreet miehet antamaalin vaihdosta Kulp, Malmivaara, Akkaliin sekä Virtanen. Ja Malmivaara kulman antajana. Pelaa keskustaan Akkaliinille. Akkaliin ei kuitenkaan saa laukaustaan käännettyä. Katsoo siinä kysyvästi tuomariston suuntaan, että eikös tuo nyt Y-Ilveksen pelaajien ottanut. Ja Malmivaarakaan ei meinaa uskoa tuota tuomiota, ei sitten millään. Pienillä puhuttelulla tästäkin selvitään. Honkala, minuutti 45 jäljellä. Hämäläinen vastaa Malmivaaran. Laidassa olisi menoväylää hetken aikaa ollut. Kiikkinen, Marjamäki, Akkalin prässää. Kiikkinen, jälleen Marjamäelle. Marjamäeltä hyvä yritys pystyy, mutta tämä katkaisee Virtanen. Malmivaara etenee kohti maalia laukkoon, mutta laukkoon ohi maalin. Kiikkinen hassuttaa keskustassa Virtaseen ja menee kumoon. Pilli soittaa ja se soittaa sen merkiksi, että Ylöjärven Ilves saa tästä rangaistuspotkun eli kauko rankkarin. GFT:n rikkeet oli jo täynnä. Eli kumulatiiviset rikkeet. Hetken aikaa siinä molemmat tuomarit katsovat toisiaan, että joko tuosta sen voisi sen kuudennen viheltää. Muutama mahdollinen rikepaikka tuossa mennyt niin sanotusti läpi sormien, mistä usein olisi jo tullut, jos rikkeet eivät olisi ollut täynnä, mutta tämä ei ollut mitenkään kritiikkiä tuomaristoa kohtaan. Kuka on se Ylöjärven Ilveksen pelaaja, joka laukaisun vastuun ottaa? Se on kapteeni. Se on kapteeni Kosti Lehto, joka tätä lähtee ampumaan. Minuutti 17 peliä jäljellä. Tästä maali, niin sitten on GFT:llä kiire. Kummalla kestää pääpainetta paremmin, laukojalla vai maalivahdilla? Sileen käy vielä ohjeistamassa, Niskasen miinasti saa tulla. Niskanen aloittaa oman psyykkauksen, Lehto lähtee vauhtiin. Lehto laukoo yli maalin ja näin. Peli säilyy tasa pelissä edelleenkin, tai tasatilanteessa. GFT selviää säikähdyksellä tästä. Niskanen, pitkä avaus, Malmivaara hyvin ottaa pallon haltuun, mutta Säynäjäkangas sen nappaa ja sitten Säynäjäkangas rikkoo Kulppia.
tästä loistavasta paikkaa vapaa potku ja Säynäjä Kankaalle varoitus. Siinä riskillä lähtee Viljami Säynäjä Kangas pelaamaan omassa päässä huono ratkaisu ja joutuu paikkaamaan oman virheensä sitten rikkomalla. Tästä palkintona on sitten keltainen kortti. Ja nyt vuorostaan GFT:llä loistava tontti iskee itsensä johtopaikalle. Minuutti 10 vielä tätä jännittävää finaalia jäljellä. GFT lähettää Erik Syllan, Samuel Spartsin, Oliver Kulpin sekä Leevi Virtasen tästä maalia iskemään. Oliver Kulpiolla kaksi maalia jo takataskussa, asettuu pallon taakse. Silleen käy vielä ohjastamassa muurimiehet, miten kädet saa sijoittaa. Ja nyt kaikki valmista tämän vapaapotkun antamiseen. Kulp lähtee vauhtiin, mikä on ratkaisu, pelataan Virtaselle ja Virtanen polkauttaa tolppaan. Lähellä on GFT-johtomaali. Kyllä tässä kohta seostajakin nitroja tarvitsee. Pystyy syöttö Grönille, mutta hyvin ottaa Schwarz Grönin vauhdin pois. Niskanen, pitkä avaus kohti Virtasta. Lehto pääsee päineen väliin, mutta puskee Virtaselle ja Virtanen laukoo, mutta Marjamäki pelastaa. Paine säilyy kuitenkin Ylöjärven päädyssä. Rajapotku GFT:lle, sitä antamaan Schwarz. Kulp hakee hieman kauempaa paikkaa, Sylla ryntää maalin eteen. Keskelle pelataan ja sieltä tulee Leevi Virtanen. Laukaus kuitenkin viuhuu ohi maalin. Ja kotijoukkue Ylöjärve Ilves ottaa tässä kohtaa aika lisän. 48 jännittävää finaalisekuntia varsinaista peliaikaa jäljellä. Molemmilla on ollut ne paikat ja hetket iskeä itsensä kuskin pallille, mutta edelleen mennään tasatahtia kohti loppua. Ja vahvasti alkaa kyllä näyttämään, että myös tämä finaali ratkaistaan sitten joko jatko-ottelussa tai rankkareilla. Ottelussa siis GFT meni kahden maalin johtoon avausjaksolla. Maalitekijöinä Pulp sekä Kraft. Tämän jälkeen Ylöjärve Ilves sai kavennusmaali aikaiseksi. Tämä merkattiin GFT:n omaksi maaliksi. Sitten vielä ensimmäisen jakson loppupuoliskolla Kulp iski 3-1, mutta Elia Sämäläisen kaksi maalia toisella jaksolla toi hallitsevan mestarin tasoihin. Lehto lähtee nostamaan Ylöjärven Ilveksen hyökkäystä. Vippisyöttö Krönille. Krönitä hyvä tiputus Hämäläiselle, mutta ei aivan nyt pallo tottele Hämäläistä. Ja pallo rajoista yli. Schwarz antamaan rajapotkoa, pelaa Niskaselle. Niskanen takaisin Fartsille, mutta taakse jää. Ylöjärven Ilves pyrkii iskemään nopeasti, mutta ei löydy Hämäläiselle syöttöpaikkaa. Krön löytyy keskeltä, tiputus Lehdolle. Lehto sijoittaa, mutta Niskanen pitää joukkuettaan pystyssä. Lehto antamaan nyt kulmaa, se annetaan lyhyenä Krönille. Takaisin Lehto, Kruuti hakee jalkaa vapaaksi ja ajautuu sitten pieneen nurkkaan. Ja lopulta Kraft tulee ja tökkää pallon rajoista yli. Paine säilyy nyt vuorostaan kierteen päädyssä. 27,5 sekuntia varsinaista peliaikaa jäljellä. Kostilehto antamaan rajapotkua. Mikä on ratkaisu? Se palataa lujana maalin eteen, Niskanen torjuu kuitenkin. Ja Lehto näkee parhaaksi antaa pallon mennä rajoista ylitse. Itse rajapotku palataan pohjalle, Kruuti hakee jalan vapaaksi ja tuima laukaus sieltä lähteekin. Ottaa vielä GFT-pelaajiin ennen päädystä yli menoa ja nyt vuorostaan kulmapotku Ylöjärven Ilvekselle. Ja täytyy sanoa, että kyllä huikea tunnelma on ollut näissä finaalipäivän otteluissa, niin pronssiottelussa kuin myöskin tässä loppuottelussa.
Lehto jälleen antama kulmaus. Pelataan lyhyenä. Kefte hyvin ahdistaa tilanteessa, mutta ei saa kunnollista palkintoa. Jälleen pallon rajoista ylitse ja Ylöjärven Ilvekselle raja potku. Grön nyt pallon takana. Pelataan lujana pohjalle Kruuti. No kova kosketus. Kiikkinen takaisin Kruutille. Kosti Lehto. Kiikkinen hassuttaa. Graffin syllä tulee kumminkin tuplaamaan. Svartsilta pitkä avaus Syllalle, se menee perille, Kruuti vääntää Syllan kanssa ja pääsee tykkäämään palloa. Ja samalla myöskin varsinainen peliaika päättyy. Eli myöskään tässä finaalissa paremmuutta ei saada ratkaistua varsinaisella peliajalla. Joten jatkoa seuraa, jatko-ottelu 2x5 minuuttia pituudelta. Ja jos siinäkään ei vielä ratkaisua saada, siirrytään rangaistuspotku kilpailuun. Eli 6 metrin rankkareilla ratkaistaan mestaruus. Ja sitten suoritetaan vielä teikkaus jatko-otteluun. Joukkueiden kapteeni Ylöjärvi Ilves Kosti Lehto ja GFT Vertti Niskanen. Niskanen voittaa teikkauksen, valitsee puoleen, eli Ylöjärvi Ilves aloittaa jatko-otteluun, jos nyt oikein tulkitsin. Jännittäväksi toki tekee myöskin tuo jatko-ottelu, että GFT:llä riketilasto on täynnä, eli varaa rikkoa ei ole. Ylöjärven Ilveksellä 3 rikettä, eli 2 olisi vielä varaa ottaa ilman, että siitä aiheutuisi rangaistuspotkua, niin sanottua kaukorankkaria. GFT laittaa kakkoskentällisen aloitukseen 2 maalin mies Kulp, Koivu, Malmivaara sekä Virtanen aloittaa. Samalla tavalla Ylöjärven Ilves 2 kehin Grön, Kiikkinen, Säynä ja Kangas sekä Marjamäki. Malmivaara, pitkä syöttö Grönin kautta Virtaselle, menee perille Kulp, lähtee hassuttamaan. Rouhi siinä Marjamäki kumoon. Koivu Malmivaaralle. Malmivaara leikkaa keskustaan, tiputtaa sitten Virtaselle. Kulp tavoittelee pystysyötöllä sieltä Malmivaaraa, siihen kuitenkin Ylöjärven Ilves väliin. Marjamäki Grönille, mutta syöttö karkaa rajojen ylitse. 36 sekuntia jatko-ottelun avaus vitosta pelattu. Hieman hermostuneesti tämä alkanut. Niskanen pelaa laitaan Malmivaaralle. Koivu. Kulp. Virtanen, nopea yhden kosketuksen jatko. Onko liian pitkä? Kyllä vai, Kulp ei tähän ehdi. Ja Ylöjärvi Ilvekselle maaliheitto. Honkala pistää pallon nopeasti peliin. Marjamäeltä heikko syöttö laitaan, siihen pääsee Malmivaara väliin. Pyrkii käännähtämään, ei pääse Säynäjäkankaan pihdeistä. Lopulta Virtanen nappaa pallon hetkellisesti taas GFT:lle, kunnes syöttö suoraan Marjamäelle. Pulkkinen tullut kentälle.
Pulkkiselta ristisyöttö Marjamäelle. Marjamäeltä vaikeasta asennusta. Hyvä laukaus. Niskanen kuitenkin rientää peittämään kulmaa ja saa torjunnan aikaiseksi. Marjamäki kulma pisteelle antama. Pistää pallon pohjalle Sänväkankaalle, jolla pallo hieman polttelee. Kiikkinen. Marjamäki. Marjamäki vastaan Koivu. Pelu kulmaukseen Pulkkiselle. Pulkkinen ottaa pallon suojaukseen. Pyrkii pelaamaan keskustaan, mutta kaksi kertaa pelaaja saa tuon blokattua. Samalla Ylves ottaa lopunkin ykköskentällisen kehin ja sitten tuleekin jo kiire antamaan kulmapotkua. Tuomaristolla jo pillivielys kuulunut vauhdittaakseen tätä. Hämäläinen antamaan kulmaa. Pulkkinen maali edessä. Kruuti viivaan pitkin päivystämässä Kruutille. Pelataan, joka jatkaa nopeasti Lehdolle. Akkalin tulee puolustamaan. Lehto takaisin Kruutille. Pystyy syöttöä Hämäläiselle, joka puikahtaa Koivusta lävitse. Pelaa maalin eteen ja siinä on oma maali lähellä. Ei mene kaukaa tuo Virtasen osuma palloon. Pallosta, ettei se menisi omaan maaliin, mutta GFT selviää jälleen sydämen tykytyksillä tilanteesta. Tai GFT-fanit Kruuti laukoo kaukaa, mutta laukoo ohi maalin. Pulkkinen, joka ei saa ohjausta aikaiseksi. Samalla GFT vaihtaa niin sanottua ykköskentällistään. Tai nimellistä ykköskentällistä. En tässä lajissa oikein ykkös- ja kakkoskenttiä ole. Korkea puolenvaihto Schwarzille, joka ei palloa saa napattua. Hämäläinen näppärästi pääsee ohitse. Nyt on paikka iskeä, matala laukaus. Ja jälleen Vertti Niskanen näyttää, miksi kantaa kapteenin nauhaa. Kannattelee joukkuettaan loistavilla torjunnoilla. Oikea-aikainen vastaantulo. Pulkkinen pistää rajapotkun Lehdolle. Lehto laukoo syllan kautta pallon päädystä ylitse. Ylöjärve Ilvekselle tästä kulma potku. Pulkkinen antamaan. Pelataan Hämäläiselle. Hämäläiseltä laukaus, mutta nyt viuhuu selvästi ohi maalin. Niskanen. Avaus syvällä. Syvällä ei saa palloa kuoletettua. Pallo jälleen Ylvekselle. Hämäläinen. Kruuti laitaa Lehdolle. Lehto vippaa palloa Pulkkiselle. Pulkkinen pääseekö kääntymään? Leikkaa vielä keskustaa ja sijoittaa. Pallo menee hiukseen hienosti ohi etunurkasta. Kovasti siinä kotijoukkue vaatii kulma potkua. Tätä ei myönnetä. Niskanen. Pitkä avaus kohti Syllaa, joka vääntää Kruutin kanssa. Tästä tulee Kruuti, käyttää käsiä liikaa ja samalla sitten kritisoinnista tulee Honkalalle keltainen kortti. Teatraalisesti näyttää tai toistaa niin sanotusti Syllan liikkeet. Tuo suoritus ei tyydytä tuomaristoa. Jatko-ottelun avaus vitonen puolessa välissä ja GFT:lle aukeaa loistavasta paikkaa vapaa potku. Mahdollisuus iskeä itsensä johtoon tässä ottelussa. Sylla ja Ylönen pallon ympärillä. Lopulta veto vastuu Syllalle, jota äsken myöskin rikottiin. Raff Syllan vasemmalla puolella. Laukoako Sylla itse? Laukoo matalainen takatolpalle ja Miska Gröniltä aivan ilmiömäinen pelastus. Oliko se Ylönen, joka pääsee sieltä maalin nurkalta ohjaamaan pallo tolpan kautta maaliviivaa pitkin Grönin jalkaan, joka saa
blokattua tuo lähes varman maalin. Ja sen verran paljon maali siirtyy pois paikoiltaan, että peli vihelletään poikki. Osa faneista näyttää jo, että varrilla pitäisi mennä. Peli kuitenkin jatkuu tasatilanteessa, kun Grönille aukeaa Schwarzin Hazardin jälkeen paikka, mutta Grönin laukaus taivaan tuuliin. Lähellä käydään, mutta se on niin vaikea saada tuota pientä palloa maalin sisään. Molemmat joukkueet tuntevat sen paineen ja haluavat kultaa voittaa. Välillä paine yltyy liian kovaksi ja silloin tulee epäonnistuneita suorituksia maalipaikoissa. Marja Mäki. Koivunen pelaa alaspäin Honkalalle. Honkalan avaus takaisin Koivuselle. Grön menettää pallon pahassa paikkaa. Schwarz tykittää, mutta selvästi ohi maalin. Kiikkinen. Laitaan Grönille. Grön vippaa palloa syvään. Siellä on Koivunen, mutta siellä on myöskin Graf. Ja lopulta Graf saa pelattua pallon Grönin kautta ulos. Tästä rajapotku GFT:lle. Yleinen laitaan Grafille. Schwarz menee mukkelis-makkelis omia aikojaan laidassa. Yleinen pelaa pallon ainoastaan Honkalalle. Honkala avaa kohti pulkkista, mutta Graf tulee hyvin esiin. Syllä jatkaa kantapäällä Grafille. Graf leikkaa keskustaan, mutta Koivunen tulee eteen. Peli jatkuu, Ylönen laitaan Schwarzille. Schwarzilta poikittaa syöttö Syllalle, mutta Syllä ei saa jatkettua Grafille maalin eteen. Nyt on vuorostaan Marjamäki vapaana syvässä, mutta Syllä hoitaa puolustusvelvoitteen ja ehtii katkoon. Marjamäki antamaan rajapotkua. Minuutti 8 ennen summeri soittoa. Kiikkinen pienestä nurkasta laukaus. Sen peittää Graf. Marjamäki uudelleen juonimaan seuraavaa rajapotkua. Koivunen tekemään screeniä. Kiikkinen tulee lähemmäs. Pallo pelataan maalin eteen, mutta ei pääse Pulkkinen esiin sieltä Ylösen takaa. Ylönen saa hoidettua tämän tilanteen, mutta seuraavaksi mennään kulmapisteelle. Ylärvi Ilves ottaa samalla vaihdon. Kostilehto antamaan tätä kulmapotkua. Kaikki valmiina, että saadaan peli taas jatkumaan. Kostilehto pelaa siihen keskelle, mutta hyvin siinä GFT-portti pitää. Ei toimi kuvio. Lehto Kruutille. Kruuti kaukolaukaus. Tulee sieltä miesmaski tai miesmuurin takaa. Ja on yllättäen niskasen, mutta viuhuu. Viuhu oi maalin, heläyttää kyllä verkkoa, mutta se on tuo päätyverkko. Graf tuottaa sen paikkaan, pelaa alaspäin Yloselle. Ylönen toiseen laitaan Schwarzille. Schwarzilta jatko epäonnistuu, Lehto pääsee väliin. Jakaa Pulkkiselle, Pulkkinen takatuolla pallo ja siellä on Hämäläisellä paikka, mutta mitä tekee Niskanen? Ottaa tämän kauden torjunnan tähän väliin. Mihin paikkaan? Kapteeni näyttää jälleen esimerkkiä joukkueelleen. Aivan maaginen seivi. Hämäläinen antaa rajapotkun Kruutille. Lehto. Hämäläiselle vasempaan laitaan. Hämäläinen vastaan Schwarz. Hämäläinen lähtee arauttamaan, mutta Schwarz ei ole tässä tilanteessa yllätettävissä. Saa tökättyä pallon jälleen rajoista ylitse. 34 sekuntia ennen jatko-ottelun taukoa. Lehto. Kruuti. Takaisin Lehdolle. Pystysyöttö on vaikea Pulkkiselle. Sillä ei pääse palloon kunnolla. Ylärviilös pitää pallon hallinnan. Kruuti Pulkkiselle. Honkala. Lehto.
Kruuti löytää hienosti syvästä Pulkkisen. Pulkkinen ei kuitenkaan palloa saa taltutettua. Ja Koivu suojaa pallon yli rajan. Ja ensimmäinen vitonen jatko-ottelusta päättyy nyt. Ja tilanne edelleen kutkuttava, jännittävä 3-3. Tiukkaa tekee saada myöskään jatko-ottelussa voittajaa selville. Ja siitä kyllä pitävät huolen molempien joukkueiden maalivahdit. Ja etunenässä täytyy nostaa kyllä GFT:ltä kapteeni Vertti Niskanen esiin. Aivan maagisia torjuntoja. Ja mihin paikkaan? SM-kulta ratkeamassa jako-ottelu. Mieletön torjunta tuohon Elias Hämäläisen takatolppaputtaukseen. Tästä tunnelmasta, mitä täällä Kauppisenterissä on tänään ollut. Yleisömäärä on täältä yläorrelta aika vaikea arvioida, mutta sanoisin noin 300 voi olla aika lähellä. Ja näin saadaan jatko-ottelun jälkimmäinenkin puolisko käyntiin. Tilanne siis 3-3. Kruuti ajautuu kulmaukseen. Malmivaara seuraa. Tiputus alaspäin Lehdolle. Lehto hakee omaa ratkaisua, mutta veto viuhuu selvästi ohi maalin. Niskanen, pitkä avaus maaliheitosta, menee suoraan Honkalalle. Honkala, lyhyt avaus viereen Kruutille. Lehto, Kruuti lähtee samalla pystyyn. Sinne myöskin Lehto avaa. Kruuti, Tukari, GFT pelaa painostamassa, menettää pallon. Malmivaara, Vikkeläkin tuli. Malmivaara ajautuu lopulta lähellä päätyviivaa, ei pääse laukomaan. Koivu harhauttaa Pulkkisen, mutta Pulkkinen nousee nopeasti. Virtanen vippaa maalin eteen, josta tulee Malmivaara. Nyt pääsee Kruuti nostamaan vuorosta yleen Ilveksestä. Sitten kovaa vääntöä Kruutin ja Kulpin välillä. Levitys Hämäläiselle. Hämäläinen saa pelattua Lehdolle. Pulkkinen avaa laitaan Kruutille, joka palauttaa pallon. Pulkkisen pystysyöttö ei mene perille. Honkala pistää palloa nopeasti takaisin hyökkäysalueelle. Hämäläinen. Siinä Pulkkinen pyrkii takavasaran jatkoa Hämäläiselle, mutta tämä ei mene perille. Ja lopulta Virtanen. Hieman hätäilee tilanteessa. Ei ota riskejä. Pelaa pallon vaan vastakkaista päädystä ylitse. Marjamäki. Grön, pääseekö kääntymään? Grön uudelleen hakee laukaisupaikkaa ja vaikea laukaus se onkin. Kakkospalloon pääsee Ylervi Ilves edelleen. Kiikkinen, Grön, Kiikkinen, mutta taakse jää. Malmivaara lähtee haastamaan ja siinä Grön. Grön liukuu Malmivaaraa jaloille. Tästä keltainen kortti ja samalla myöskin Ylerven Ilvekselle rikkeet täyteen. Eli kummallakaan joukkueella ei ole varaa rikkeisiin. Tai sitten mennään kympin täplälle. Ylönen, Schwarz.
Takaisin Ylöselle. Ylösen syöttö suoraan Krönille. Krön ei saa ohitettua Niskasta. Niskanen kannattelee edelleenkin joukkuetta. Sylla kääntyy hyvin. Hakee takanurkkaa, mutta veto selvästi ohi maalin. Kiikkinen tuo rauhallisesti palloa lähelle puolta kenttää. Schwarz puolustaa. Kruuti Hämäläiselle, joka pyrkii ovelasti menemään Ylösestä ohitse. Ja lopulta pallossa sen verran jengaa, että se menee rajoista ylitse. Schwarz antamaan rajapotkua. Schwarz tavoittaa Syllä, joka ei kuitenkaan palloon pääse. Kruuti. Kaksi jässikkää, kaksi numero nelosta vastakkain. Kovaa fyysistä vääntöä. Kumpikaan ei anna periksi, ei tuumaakaan. Lopulta Kruuti saa pelattua pystyyn palloon, mutta Niskanen on hereillä. Potkaisee ilmeisesti tuonne toimitsija-aitioa päin ja pyytelee kovasti anteeksi. Ottelun päätuomari Kirill Naisaller vielä tarkistaa, että toimitsija pöydällä kaikki ovat kunnossa. Lehto tavoittaa Pulkkisen. Pulkkinen ei pääse Ylöstä ohitse, mutta Ylönen hassaa pallon rajoista ylitse. 2.19 vielä jäljellä. Lehto, Kruuti. Kruuti laukoo eikä mene ihan hirveän kaukaa ohi taka Ylösestä. Maaliheitolla kuitenkin jatketaan. Niskanen ja pitkällä heitolla lähdetään. Hyvin tulee Graf esiin, mutta Lehto on etevämpi tässä. Kruuti paukuttaa pallon Grafin kautta rajoista ylitse ja Ylörmi Ilvekselle jälleen raja potku. Kruuti. Hämäläinen leikkaa keskustaan. Riskisyöttö ei mene perille. Lopulta Graf hassaa kuitenkin pallon takaisin Ylvekselle. Lehto, Hämäläinen, Kruuti ja sitten Hämäläinen menee kentän pintaan. Silleen näyttää, että jatkaa peliä vaan. Ei rikettä. Ja vieläkin suut käyvät. Silleen sanoo, että ei onnaa. Ylöjärven Ilveksen rajapotkulla jatketaan. Minuutti 50 tätä jälkimmäistä jatko-ottelun vitosta jäljellä. Hyvin lähellä alkaa olla rangaistuspotku kilpailu. Toki aikaahan on vaikka kuinka moneen maaliin, mutta molemmat maalivahdit ovat olleet aika loistavassa vireessä tässä viime ajat. Jälleen rajapotku Ylöjärvi Ilvekselle. Elias Hämäläinen ottaa rajapotku antamaan. Pelaa sen pohjalle Marjamäelle. Marjamäki tavoittelee maali edestä Pulkkista, mutta tuo syöttö painuu reilusti ohi vastaanottajasta. Eli maali heitolla mennään. Niskasen pitkä heitto kohti akkalinja on tällä kertaa liian pitkä. Ja nyt vuorosta Ylöjärven Ilvekselle maaliheitto. Marjamäki akkalin paineesta. Painostaa riittävästi ja näin GFT:lle rajapotku. Malmivaara antaa Koivulle. Koivun laukaus. Se menee Honkalan näppien kautta yli maaliin. Honkala pyörittelee päätään. Ei ole ollenkaan tyytyväinen tuohon torjuntaan. Nähdäkseni olisi mennyt yli maaliin. Joka tapauksessa laukaus. Malmivaara kulmaa antamaan. Antaa merkit joukkue kavereilleen. Pelaa lyhyellä Koivulle. Koivu yrittää laukoa, mutta Grön peittää. Jälleen Malmivaara pallon takana. Koivu pelaa Kuupille. Kuupu aukkoo ja Marjamäen ahteri pelastaa Ylöjärven Ilveksen tilanteessa. Nyt vuorostaan Koivu antamaan GFT:n rajapotkua. Se pelataan Malmivaaralle. Malmivaara laukoo ja jälleen on Marjamäen ahteri välissä. Koivu. Jälleen Malmivaaralle. Malmivaaralla
vastaan Marjamäki. Malmin vuoro hakee jalan vapaaksi ja hyvä laukaus kohti takanurkkaa. Menee vain senttejä ohi maalin. Minuutti 10 jäljellä. Kiikkilä. Aadasta on. Kiikkilän pelu pystyy. Menee lopulta Virtasen kautta rajoista yli. Eli Ylöre Ilves saa tästä hyökkäyspäärikoistilanteen, kun minuutti 6 on pelikellossa aikaa. Kiikkilä antamaan rajapotkua. Grönt tekee itsensä esiin, että melkein Kiikkilä laukoo, eikä mene myöskään tämä paljoa yli maalin. Niskasen avaus tavoittaa Malmivaara. Malmivaara pyrkii eroon Lehdosta, ei kuitenkaan tässä onnistu. Kiikkilä ei ota riskejä, pelaa ainoastaan tuonne GFT:n päähän. 54 sekuntia. Niskanen. Koivu. Kulpilta pitkä avaus. Se pysähtyy Lehtoon. Lehto pääsee hieman eroon. Malmivaara saa pelaa maalin eteen ja tuo veto menee maaliin. Ainoastaan 44 sekuntia jää jatko-ottelua jäljellä. Ylöjärven Ilves siirtyy ensimmäistä kertaa tässä ottelussa johtoon. Riittääkö se mestaruuteen? Se jää vielä nähtäväksi. Samalla Kiikkilä jää kentän pintaan. GFT nappaa nopeasti Erik Syllan maalivahdin paita päällä kentälle. Ja Kiikkilällä ilmeisesti kramppaa. Samalla odottelen vielä virallista tietoa maalin tekijästä. Oma maali on tämä tämänhetkinen johtomaali. Pieni tekninen aikalisä tässä tulee. Samalla kyllä Pulkkinen käyttää tämän aikalisän hyvin hyödykseen. Muu joukkue Kiikkilää lukuun ottamatta Pulkkisen pakeilla. Ja sieltä Kiikkilä lähtee vaihtopenkkiä kohden klenkkaamaan. Ja GFT on pakotettu siis tässä tilanteessa hakemaan ylivoimalla, eli lentävällä maalivahdilla tasoitusmaalia. Aikaa ei ole kovin paljon. Schwarz, Sylla. Takaisin Schwarzille. Sylla. Schwarz. Ulmasta löytyy Koivu ja siinä on lähellä ja sieltä se maali tulee. Se on Ylönen, joka käy nappaamassa sieltä maalin edestä pallon pitseihin. Se oli 11 sekuntia. Ylöjärven Ilves sai nauttia tuosta johtoasemasta, kun GFT tulee tasoihin. Ja kyllä tämä näyttää siltä, että pakko se on rangaistuspotku kilpailussa paremmuus selvittää. Jos oli pronssiottelu aikamoinen, niin kyllä tämä finaali on myöskin aikamoinen jännitysnäytelmä. ...23 sekuntia vielä jatko-ottelua jäljellä Ylöjärven Ilvekselle. Kulmapotku, sitä antamaan kapteeni Kosti Lehto. Vieläkö jompikumpi joukkue saa tehtyä ratkaisu maalin? Pulkkinesta hakee, mutta Kulp syö tuon laukauksen ja antaa pari palautetta myöskin, miltä se maistui. Jälleen Pulkkinen sieltä pienestä nurkasta, mutta selvästi yli maalin. Oli jo valmiiksi niin takakenoinen asento, että laukaus lähtee väkisinkin ylös. Niskaselta pitkään vaan Kulpin päähän. Se tavoittaa Kulpin, mutta mies ei saa kunnollista ohjasta aikaan. Ei vaikeuksia Honkalalla. Honkala lähettää vielä Lehdon viimeisempään hyökkäykseen. Lehto poikittain Kruutille. Lehto. 5 sekuntia. Lehto lähettää pitkän pallon Ylönen. Ylösen rinnan kautta se menee Niskaselle. Ja siinä sitten summeri päättää myöskin jatko-ottelun. Eli hyvät naiset ja herrat, SM-kulta, sen ratkaistaan tänä vuonna rangaistuspotkukilpailussa. Futsal-herkkua on kyllä tänään saatu nauttia koko rahalla.
SM-kausi pojat alle 19 saa arvoisensa päätöksen. Kaksi sarjan parasta joukkuetta mittelevät hamaan tappiin asti niin sanotusti, eli ratkaisu haetaan sitä viimeistä mahdollisesta keinosta. Rangaistuspotkukilpailu, 6 metrin lähirankkarit. Eli alkuun 5 laukojaa molemmista joukkueista. Toki jos tulee riittävä ero jo siinä, niin rangaistuspotkukilpailu päättyy, mutta jos ensimmäiset 5 laukojaa eivät vielä ratkaisua tuota, sitten on laukaisia kerrallaan, tai laukaisia pari kerrallaan, niin pitkään kunnes se voittaja on selvä. Nyt mitataan henkistä kanttia molemmilta jengeiltä. Kumpi sen kestää paremmin, se tänään tulee mestaruuden voittamaan. Onko se Ylöjärven Ilves, joka ottaisi toisen perättäisen S-kullan tässä ikäluokassa, vai onko se GFT, joka nousisi 3 mestaruudella maratontaulukon kärkeen? Mielenkiintoista nähdä, ketkä pelaajat tuon laukaisun vastuun alkuun saavat. Varmasti harjoituksissa näitäkin on jonkin verran reenattu. Siellä Kim Räisäsen tussi käy fläppitaululla. Myöskin Koivu kävi hieman kertomassa omaa mielipidettään järjestyksestä. Kapteeni Kosti Lehdon kanssa, mutta uskoisin, vaikka Lehto hieman tuossa hymyilee, niin kyllähän vain peittelee omaa jännittyneisyyttään. Naisallerille tässä ei sinällään paineita ole, voi ottaa jo aika rennosti. Kohta se, hyvät naiset ja herrat, alkaa. Huutojen perusteella GFT on ainakin valmis ja saadaan Niskanen myöskin tuohon teikkaukseen, että kumpi kilpailun aloittaa. Niskanen tuo teikkauksen voittaa, mitä hän päättää. GFT aloittaa käsittääkseni. Ja oikein tulkitsin Niskasen käsimerkit, eli GFT ottaa tuon ensimmäisen laukaisuvuoron. Nyt siellä hieman epäselvyyttä, että missä toinen maalivahti Nikita Hyppönen on rangaistuspotkukilpailun aikana. Hieman Hyppönen tuossa hermostuu. Sileeniä hymyilyttää. Tekeekö kumpikaan valmentaja ratkaisua ottaakseen toista maalivahtia välillä sekoittaakseen vastustajan pasmoja tuonne maalille? Ylöjärven Ilveksellä toinen maalivahti siis Jami Saastamoinen ja GFT:llä Nikita Hyppönen.
ainakin sieltä Honkala ja Niskanen astelevat tuonne päätyyn. Ja Koivu on ensimmäinen laukoja, eli Niklas Koivu numerolla 27. Hänellä siis vastassa Janne Honkala. Sileen antaa vielä viimeiset ohjeet Honkalalle. Anteeksi, ei Honkalalle kuin Koivulle. Koivu ottaa askeleensa. Ja lupa tulee. Koivu lähtee vauhtiin rauhallisesti ja sijoittaa varmasti pallon maaliin. Ja GFT ottaa ensimmäisen pyrpylän taululle. Johtaa nyt 1-0. Tai jos tarkkoja ollaan, niin 5-4. Ylärvi Ilveksen ensimmäinen laukoja numero 66. Mikael Koivunen. Vertti Niskanen GFT-maalilla. Janne Honkalakin komennetaan oikeaan kulmaukseen. Nyt lupa tulee Koivuselle. Koivunen lähtee vauhtia. Pamottaa voimalla pallon verkon perukoille. Eli puntit jälleen tasan. Avausrankkarit saatu nyt taakse. Ja niissä ei mitään epäselvää. Molemmat varmoja maaleja. Seuraava laukoja sitten Oskari Malmivaara numerolla 10, joka oli varsin pirteä läpi ottelun. Malmivaara päättäväisen näköisenä lähtee vauhtiin. Katso mitä Honkala tekee ja sijoittaa toiseen nurkkaan. Ja vielä provosoinnit perään. Sileen käy ojentamassa hieman Malmivaaraa näiden sanojen jälkeen. Kylmä verinen ratkaisu Malmivaaralta. Siinä ei puntti tutissut. Ja nähtävästi kyllä Miska Krön on Ylöjärven Ilveksen seuraava laukoja. Krön, joka keltaisen kortin jatko-ottelussa itselleen nappasi, asettelee pallon paikalleen ja ainakin rennoin mielin hymyssä suin palloa vei tuonne. Katsotaan mikä on ratkaisu. Krön lähtee vauhtiin, lähtee lennokkaasti vauhtiin ja Niskanen torjuu. Näin GFT kahden laukoja kierroksen jälkeen yhden maalin johdossa 6-5. Seuraava laukoja GFT:ltä Erik Sylla. Sylla asettelee pallon paikoilleen. Ja sitten Sileenin pilli antaa luvan Syllalle laukoa. Sylla lähtee rauhallisesti. Vauhti katsoo jälleen mitä Honkala tekee ja sijoittaa pallon vuoren varmasti maaliin. Tuulettaa omille katsojille tai faneille ja hieman provosoi myöskin toisen joukkueen faneja. Elias Hämäläinen Ylöjärven Ilveksen seuraava laukoja. Kolmas kierros tasoittava. Tässä kohtaa, jos Ylöjärven Ilves haluaa vielä voittaa, niin ei olisi liiemmälti varaa tätä rankkaria missata. Hämäläinen lähtee vauhtiin ja pamauttaa pallon vasempaan ylänurkkaan. Siinä ei paineet painanut. Ja kolmansien laukojen jälkeen GFT yhden maalin johdossa. Seuraava kahden maalin mies varsinaista peliajalta Oliver Kulp asettuu laukaisemaan. Jos tämä menee sisään, niin GFT on todella lähellä jo mestaruutta. Kulpille tulee lupa. Kulp lähtee vauhtiin ja katsoo ja aukoo. Mutta sieltä tulee Honkalan torjunta. Ja mihin paikkaan? Janne Honkala nappaa siitä itselleen torjunnan plakkariin. Ja Säynä ja Kankaalla mahdollisuus tasoittaa tämän rangaistuspotkukilpailu. Niskanen todella aktiivisena tuolla maalinsa suulla, kun Säynä ja Kangas ottaa vauhdin. Ja lupa tulee. Säynä ja Kangas lähtee vauhtiin ja katsoo ja pamauttaa Jan Yläseen. Ja näin tilanne on neljänsien laukojen jälkeen tasan. Ja tuntuu olevan todella vaikea löytää tästä parista voittajaa. Seuraava laukoja. Numerolla 26, Leevi Virtanen.
Virtanen lähtee vauhtiin vasemmalla, laukaus ja laukoo ja Janne Honkala ottaa toisen torjunnan putkeen. Käy vielä kenkäisemässä palloa tämän jälkeen. Eetu Sileen lähtee sinne Honkalan perään. Nouseeko? Ei nouse kortti. Ylärve Ilveksen onneksi, koska Honkalalla jo keltainen alla. Ja nyt on Kosti Lehdolla. Nyt on ratkaisun avaimet käsissä. Tästä pallo pitsein ja Ylöjärven Ilves juhlii toista vuotta putkeen mestaruutta. Kestääkö Lehto paineet? Lehto lähtee vauhtiin. Ja sieltä tulee Vertti Niskaselta torjunta ja peli on hengissä edelleen. Ja sitten siirrytään siihen mano el mano. Eli laukaja pari kerrallaan ratkaisuun asti. Axel Kraft laukomaan GFT:ltä. Honkala ottanut kaksi täkyä putkeen. Onnistuuko kolmatta kertaa vai upottaako Kraft pallon maaliin? Lupa tulee ja Kraft lähtee vauhtiin. Ja sijoittaa varmasti pallon maalin yläosoon. Ja näin GFT on maalikarku teillä. Tasoittava yritys. Onni Hietaniemi Ylöjärven Ilvekseltä numero 31. Ja jälleen on paineet tapissa. Siellä saattaa Niskasella olla jo mielessä, että nappaappa tästä pallo, niin mestaruusta juhlitaan. Hietaniemi lähtee vauhtiin ja pistää pallo keskeltä sisään. Tasoitus tulee siitä. Axel Schwarz, seuraava laukoja GFT:ltä. Samuel Schwarz tietysti. Schwarz lähtee vauhtiin ja sijoittaa vuoren varmasti oikeaan nurkkaan. Ja GFT on jälleen maalin johdossa. Tasoittava yritys. Otto Marjamäki tulossa laukomaan. Niskanen käy hieman psyykkaamassa ja Sileen lähtee saman tien väliin. Nämä veijarit tuntevat hyvin toisensa maajoukkueen leirityksistä. Ja EM-karsinnoista Niskasella pitää hauskaa maalin suulla. Marjamäki katsoo päättävänsä mitä tekee. Laukoo laukoo pallon maaliin ja tuulettaa vielä sinne Niskasen suuntaan. Ja sitten on vuorossa seitsemännet laukojat eli Akkaliin. Vilho Akkaliinin vuoro yrittää. Honkalaa vastaan, Akkali Sauva lähtee vauhtiin ja pistää pallon maaliin. Mies miestä vastaa kierroksella. Vielä ei ole epäonnistumisia tullut. Ylöjärven Ilvekseltä seuraava laukoja numerolla 36. Jere Varonen, joka peliaikaa ei itselleen kirjannut. Tai päässyt kentälle. GFT-pelaajilla on nyt paljon asiaa Sinenille. Jotain tärkeää oli Varoselta unohtunut, eli suojat täytyy olla jalassa, eli varustus täytyy olla kunnossa, kun menee pilkkua laukomaan. Ensiksi heitetään väärät suojat ja näin Varonen saa omat suojatkin jalkaansa. Hieman kaksipiippunen juttu, kumman kantti tässä kestää, Niskasen vai Varosen. Odottelu näissä tilanteissa ei aina ole sitä parasta. Pulkkinen antaa vielä viimeiset ohjeet Varoselle, joka palaa takaisin lähtöruutuun, eli laukomaan rangaistuspotkua. Jere Varonen vastaa Vertti Niskanen. Varonen lähtee vauhtiin ja laukoo ylärimän kautta pallon yli maalin ja näin GFT juhlii. GFT juhlii SM-kultaa. Ja
mittavasti. Totta kai Varoselle epäonnistuminen tulee tähän paikkaan, mutta jonkun on aina epäonnistuttava. Ja tällä kertaa se oli Jere Varosen vuoro. GFT Julli vuoden tauon jälkeen SM-kultaa. Ja sitä juhlitaan täysin siamauksin. Nikita Hyppönen käy siellä provosoimassa hieman Ylärve Ilveksen kannattaja. Tuo ei mielestäni ole sitä käytöstä, mitä pelaajilta toivoisi. Tunne kuohussa tulee tehtyä vielä tyhmiäkin asioita. Se ei mennä sitä yhtään, että GFT ottaa tästä mestaruuden. Tietysti onnittelut tässä kohtaa kaikille mitalijoukkueille. Suomen mestaruus GFT, SMHPA, Ylöjärven Ilves ja SM-bronssi ja Käpylän pallo. Seuraavaksi sitten palkintojen jakoa. Kirsi Nummela ja Jouni Pihlaja jakamaan palkintoja. Ottelun parhaat pelaajat ensiksi palkitsemisvuorossa. Ja en usko, että GFT:ltä palkittaisiin muuta kuin Vertti Niskanen. Mutta silti Oliver Kulp palkitaan. Ei sekään huono vaihtoehto, kaksi maalia. Pelin aikana ja rangaistuspotkustakin pallot verkon perukoille. Ja Otto Marjamäki palkitaan Ylöjärven puolelta. Tunnelmat pelaajilla ovat varsin toisistaan poikkeavat tietysti tässä tilanteessa aina näissä peleissä. Toinen joukkue juhlii ja toinen pettyy. Ja Final Fourin MVP. Vertti Niskanen saa tämän arvostetuimman palkinnon. Eli Final Fourin tärkein pelaaja, GFT-kapteeni Vertti Niskanen, ei mene ollenkaan väärään osoitteeseen. Ja seuraavaksi jaetaan hopea. Ja sitten mitalien jakoon, eli hopeajoukkue Ylöjärven Ilves saa ensiksi mitalinsa ja tämän jälkeen totta kai päästään seuraamaan GFT-juhlimista. Ylöjärven Ilveksen hopeajoukkue, maalivahdit Jami Saastamoinen, Janne Honkala, kenttäpelaajat Tuukka Pruuti, Viljami Säynäjäkangas, Niko Pulkkinen, Otto Marjamäki, Kosti Lehto, Veikka Kiikkinen, Onni Hietaniemi, Jere Varonen, Elias Hämäläinen, Miska Kröön, Mikael Toivunen. Joukkueen taustat, päävalmentaja Petteri Pulkkinen, valmentaja Ari-Pekka Kangasmäki, Ilkka Saastamoinen ja joukkuejohtaja Sami Marjamäki. Hieno kausi Ylöjärven Ilveksen joukkueelta. Ainoa tappio koko kauden aikana on sitten tämä finaali. Se karui paikka ottaa se avaustappio. Hienon taistelu ja kaikkeensa kyllä Ylöjärven Ilves tässä pelissä antoi. Tuli kahden maalin takaa kahteen otteeseen lopulta tasoihin ja lopulta meni myöskin maalin johtoon, mutta tuo maali ei riittänyt. Tänä vuonna kultaan GFT sai vielä kerran höngän päälle ja nopeasti pisti pelin tasoihin. Ja sitten SM-kultaa Golden Futsal Team. Maalivahdit Vertti Niskanen ja Nikita Hyppönen, kenttäpelaajat Erik Syllä, Oliver Kulp, Petri Tarvainen, Lasse Ylönen, Oskari Malmivaara, Aidan Mohamedi, Samuel Schwartz, Axel Krapp, Vilho Akkaliin, Leevi Virtanen ja Niklas Koivu. Joukkueen taustat, päävalmentaja Kim Räisänen, huoltaja Veeti Valkama, joukkueenjohtaja
Esa Laurila ja koko seuran puheenjohtaja Raimo Kalliokoski. Näin mitalit on saatu jaettua ja vielä viimeiseksi GFT kohottaa kattoon mestaruuspokaalin. Tässä kohtaa selostus vielä kerran onnittelee GFT:tä SM-kullasta, Ylöjärven Ilvestä hopeasta ja Käpylän palloa pronssimitalista sekä totta kai kaikkia muitakin joukkueita, jotka sarjassa ovat olleet mukana. Ja päästään teitä seuraamaan GFT:n SM-kulta juhlia. Kiitos teille kaikille seurastanne ja oikein mahtavaa kevään jatkoa kaikille. Se on moi moi!
toiseen laitaan. Svartsille, jolta pallon ristää. Kostilehto. Lehto pääsee kokeilemaan, mutta Vertti Niskanen tulee. Kostilehto. Lehto vastaan Ylönen. Lehto pelaa loistavasti Hämäläiselle ja Hämäläinen paukauttaa Ylöjärven Ilveksen maalit päähän. Samalla kentän pinnassa Pulkkinen. Svarts pallon takana, Sylla pyytää palloa toisella puolella, siinä myöskin pelataan, sieltä Syllan laukaus tulee, mutta Honkala saa tuon torjuttua. Sämeä Kangas, mutta ei löydy oikein syöttö, fiksua syöttöpaikkaa, kunnes jättö taaksepäin Sämeä Kangalle, joka jatkaa Kiikkiselle. Kiikkinen hassuttaa, ei pääse Virtasesta ohi, että Virtanen ei saa kuitenkaan riistettyä. Kiikkinen pääsee paikkaan ja laukkoon, mutta Akkalehdolle Lehto, nopea laukaus, se pysähtyy Viesmuuriin. Lopulta pallo ajautuu takaisin Lehdolle, joka jakaa takatolpalle ja sieltä Pulkkinen pelaa vielä Hämäläiselle. Ja uudellaan, kuinka kaunis maali Ylöjärven Ilveseltä. Laukaus, hyvä laukaus onkin ja tulee sieltä hyvin maskin takaa. Niskan omaa 10-metrisiä. Marjamäki pallon takana, Akkalin kiertäjältä muurissa. Marjamäki pelaa kulmaan Säynäjä Kankalle, joka pyrkii jatkamaan keskelle. Pallo ajautuu sinne Kiikkiselle, joka pääsee kokeilemaan. Ja sitten Grön, josta ylitse. Marjamäki. Hyvä syöttö Grönille. Grön pääsee ajamaan keskustaan. Harauttaa vielä ylöstä, harauttaa uudelleen. Saa jalkaa vapaaksi, pääsee kokeilemaan, mutta Niskanen kestää. Sitten on GFT-vuoro tulla. Pelataan lyönnä Lehdolle. Lehto paukauttaa siitä. Marjamäki taidokkaa tarautuksesta. Pääsee sieltä pienestä nurkasta kokeilemaan. Ohjeistamassa Niskasen miinasti saa tulla. Niskanen aloittaa oman psyykkauksen, Lehto lähtee vauhtiin, Lehto laukoo yli maalin ja näin peli säilyy tasa pelissä edelleenkin, tai tasa tilanteessa. Ja nyt kaikki valmista tämän vapaapotkun antamiseen. Kulp lähtee vauhtiin, mikä ratkaisu pelataan Virtaselle. Virtanen paukauttaa tolppaan, lähellä on GFT jo. Pääsee päineen väliin, mutta puskee Virtaselle ja Virtanen laukoo, mutta Marjamäki pelastaa. Grön löytyy keskeltä, tiputus Lehdolle, Lehto sijoittaa, mutta Niskanen. Hämäläisellä, joka puikahtaa Koivusta lävitse, pelaa maalin eteen ja siinä on oma maali lähellä. Päästi pääsee Oitsen, nyt on paikka iskeä, matala laukaus ja jälleen Virtanen. Jälleen Ylvekselle, Hämäläinen. Kruuti. Laitaa Lehdolle. Lehto vippaa palloa Pulkkiselle. Pulkkinen pääseekö kääntymään? Leikkaa vielä keskustaa ja sijoittaa. Pallo menee hiukseen. Graf Sillan vasemmalla puolella. Laukooko Sulla itse? Laukoo matalaa takatolpalle ja Miska Gröniltä aivan ilmiömäinen. Tilanteessa kun Grönillä aukeaa Svartsin hazardin jälkeen. Marjamäki uudelleen juonimaan seuraavaa rajapotkua. Koivunen tekemään skriiniä, Kiikkinen tulee lähemmäs, pallo pelataan maalin eteen, mutta ei pääse Pulkkisen väliin. Jakaa Pulkkiselle, Pulkkinen takatolpalle ja siellä on Hämäläisellä. Ylönen, Svarts, takaisin Ylöselle, Ylösen syöttö suoraan Grönille, Grön ei saa ohitettua Niskasta. Niskanen kannattelee edelleenkin joukkuetta Sylläkin. Malmivaaralla, sitä on Marjamäki. Malmivaara hakee jalan vapaaksi ja hyvä laukaus, kuinka pitkä avaus. Se pysähtyy Lehtoon. Lehto pääsee hieman eroon. Malmivaara saa pelaa maalin eteen ja tuo veto menee maaliin. Ainoastaan 44 sekuntia jää jatko-ottelua jäljellä. Ylöjärven Ilves. Svartsille. Sylla. Svarts. Kulmasta löytyy Koivu ja siinä on lähellä ja sieltä se maali tulee. Se on Ylönen, joka käy nappaamassa sieltä maalin edestä pallon pitseihin ja